Meikäläinen on kerran yrittänyt myydä itteeni, joku kuullut sun prostituutiohistoria. En. Okei, mä kerron tätä tarinaa. Mä en tiedä, onko mä kertonut tätä ikinä, mutta mä, kyllä mä voin, niin kuin, mä otan vähän päihteitä ja viinaa. Tietysti, kyllä se menee Viagraa vähän, tiedätkö? Sitten mä katson sitä mun viestiä, mä sanoin, että okei. Sitten mä annan sen mun puhelimen sille mummolle. Nyt mä demonstroin, mä näyttelen sulle sen mummon reaktion. Tää on se reaktio, kun se lukee sen. Saat sen puhelimen, nyt lähtee. Ensimmäinen tulee, siis mun reaktio oli oikeasti, tiedätkö, silleen tällä, että okei, okay, no niin, nice. Ai sä oot ensimmäinen, okei. No joo, moi, okei. Seuraava, tiedätkö, niin kun asiat oli tapahtuneet näin, mä pääsen pois. Ja mä palasen kadulle. Ja sit mä niinku mä tajuan, niinku sen mä olisin, että mitä vittua tässä just äsken tapahtui? Mä vaan kävelin tässä kadulla ja yhtäkkiä, tiedätkö, ja näytti. Ja sit oli ihan hirveä. Oletko silleen, että sit jointti uudelleen siinä huulessa? Ei, mä sain röökiä. Tapahtuiko toi äsken? Ei, en mä enää jointtia polttanut. Mä sanoin sille naisille, että onko sun röökiä? Mä tarvin röökin tän jälkeen. Niin kun, mä tarvin nyt vähän syöpää tähän tilanteeseen niin kun tasapainottaa tätä. En mä todellakaan palkitse itteni millään kannabiksella, vaan kyllä mä nyt itteni joudun satuttamaan tämän syöpäkäärylle. Stressipalkka. Koita unohtaa toi nyt. Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereillesi. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kova ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Sitten Tuomon kanssa podcasti. Meillä oli itse asiassa aikaisemmin Tuomon kanssa yksi podcasti, ja se oli meidän paras podcasti ever. Ja mä edittasin sitä ihan helvetin monta tuntia. Ja just kun mä olin valmis, älkää kysykö miksi. No itse asiassa sen takia mä joudun tehdä tilaa mun tietokoneella, koska mulla oli kovalevyt täynnä. Ja se mä aloin poistelemaan tiedostoja ja videota, ja mä poistin sen meidän podcast-tiedoston, sen alkuperäisen tiedoston. Mulla hajosi pää niin pahasti siihen. Laitoin semmoisen raivoitkuviestin Tuomollekin silloin, nyt palo viimeinen, saatana, kovalevyt on. Mutta eipä mitään, uusi yritys tällä kertaa, tulee varmaan sitten vielä parempi. Niin. Kaikilla on aina joku tarkoitus. Joo, kai siinä oli joku tarkoitus, siihen vaan pitää ajatella, että jonkun ihmisen se olisi sitten varmasti suututtanut.
Se olisi varmaan suututtanut aika Joo. monenkin, vähän veikkaan. Mutta se oli kyllä niin hyvä jakso. Siinä oli paljon puhuttiin. En mä sano oikeastaan edes muista, mistä kaikesta me puhuttiin, mutta No, se mutta se on... oli tavallaan siitä, voi sanoa, että se oli munkin moka, koska se nyt oikeasti lähtee tekemään ihan vitullista työtä yhden helvetin mun jutun takia, mitä mä sanoin Ei, siinä se ei ollut, lähetyksessä. se ei ollut siinä. Se oli vaan niin kuin, Okei. että mä jäin hifistelee, tiedät sä sitä, kun se tuli niin hyvä. Se mä aloin tekemään kaikkia pieniä lisäyksiä siihen, kun mä oon yleensä tehnyt tosi raa kädellä nämä podcastin editit. Joo. Se mä niin kuin jotenkin innostuin hifistelee ja sit kasvoi siitä tiedoston koosta paljon isompia ja sit mä huomasin, että nyt mulle tilaakaan edes niin kuin tietokoneelle eksporttaa sitä ja sit mä vaan sähläsin, siis niin, kuin niin tyhmää sähläämistä, ihmiset tekee mokia ja ei se voinut osoittaa ketään muuta sormella kuin itseään, mutta me ei olla Tuomon kanssa nyt sen jälkeen oikeastaan höpäteltykään, tässä on varmaan 2-3 viikkoa kohta mennyt, joten tämän jakson pointti on se, että me kerrotaan Tuomon kanssa toisillemme kuulumiset ja te kuuntelette, mitä meille kuuluu. Kyllä, kyllä. Meikäläinen täytti 30 vuotta viikko sitten. Niin, siitä mun piti äijälle vielä erikseen. Mä mietin, että mä teen äijälle videonkin, niin kuin video-onnittelu. Mulla ei pää oikeasti ollut niin kuin messissä niin kuin oikeastaan tässä elämässäkään millään tason tällä hetkellä. Onneksi mä kerron siitä myöhemmin, että niin kuin tuosta päähommasta. Mutta niinku unohdellut ihan vitusti asioita. Just se, että äijällekin piti laittaa onnittelu vielä erikseen, vaikka mä Facebookin kautta sua onnittelinkin ja tällainen. Piti laittaa erikseen vielä. Mä mietin, että se oli, että vittu Facebookin kautta. Kuka laittaa Facebookin kautta? Että Timolle satana Facebookin kautta, se on ystävä, ei se niinku ole mikään Facebook-kaveri. Sitten se jäi. Sitten niinku on tosi paljon jäänyt niinku ihmisille laittamatta viestiä ja soittamatta. Ja joo, mutta onnittelut nyt no vielä joo, jälkeen. Kiitos. Eipä siellä. Meillä oli ajatuksia, me oltaisiin pidetty juhlat ja kutsuttu kaikki kaverit ja tälleen. Sitten viikkoinen niitä synttäriä, mä sanoin meillä itse asiassa, että voidaanko me peruun ne juhlat, että meillä ei ole mitään valmiina, että meillä ei ole penkkejä tai mitään. Itse asiassa ei ole vieläkään, me ostettiin penkit ja tuolit tai pöydät, se kaikki sinne meidän grillipaikalle niin kuin viikko sitten, mutta ei ole vieläkään saapunut, mutta mä vaan halusin peruuttaa, mä halusin vaan, että mun syntymäpäivät, niin mä haluan vaan olla omissa oloissa. Me käytiin tuommoisessa pienellä roadtripillä tuossa naapurikaupungissa, käytiin vähän palloille siellä, tekee kaikkea kivaa, käytiin semmoisella viinitilalla ja näin, että otettiin ihan chillisti vaan, mutta mä halusin vaan ottaa niinku aikaa itselle ja mä ilmoitin kaikille valmennettavillekin, että musta ei kuulu sitten synttärinä, että antakaa mun olla yksi päivä vuodesta rauhassa. Niin kuin, että, niin. Ja chillisti otettiin. Nyt on ehkä semmoinen, ei ole mitään sellaista ikäkriisiä, mutta semmoinen niin kuin on, että mä oon 30 ja mä oon kilpabodari ja näin, niin mä haluan nyt vähän niin kuin kehittyä vähän ikäisekseni. Tai silleen, tiedätkö, että se mun fysiikka pitää olla myös mun iän suhteessa. Tiedätkö, että mulla on vähän jotenkin kiinni otettavaa, sanotaanko näin, että ehkä tuli enemmän intoa ja boostia tähän treenaamiseen. Nyt tehdään semmoinen niin kuin jysäys, että nyt pitää olla vähän niin kuin ottaa harppausta eteenpäin, että mutta ei muuten niin kuin mitään ikäkriisiä, vuodet on täysin tervetulleita ja mä mieluummin olen vanha ja viisas kuin nuori ja tyhmä. Että niitä nuoria tyhmiä aikoja on tehty ihan tarpeeksi, että antaa vuosien tulla, että ihan tervetuloa vaan. Mutta miten niin tuliko sulla, niin kuin, sorry kun keskeytän, mutta tuliko sulla nyt niin kuin ollenkaan, no tästähän nyt monta päivää kun on ollut sun synttärit, mutta mulla oli ainakin melkein heti, kun mä täytin 30, niin tuntui ihan kuin olisi tullut joku isku vasten kasvoja. Sitä jollain tavalla niin kuin ehkä enemmän sisäisesti aikuistumisen tai siis silleen, niin vaikka aina sitä varmaan tulee olemaan, niin kuin mä oon sen jälkeen, niin vittu mä en tuntenut päivääkään itseäni, niin kuin siitä kun mennään vuosia eteenpäin, niin aikuiseksi. Musta tuntuu, että tullut vielä entistä lapsenomaisempi, niin kuin, mutta semmoinen ehkä sekoilu sitten loppuun. Jossain kohti siinä. Ei kyllä sellaista ajatusta, tai niin kuin, että no varsinkin, jos vähän niin kuin miettii silleen ja katsoo tätä mun elämää, että mä asun täällä Brasiliassa vähän niin kuin toisella puolella planeettaa, mistä mä alun perin kotoisin, mulla on täällä, pitää itsestäni ja mun naisystävästä, mun laumasta, mun eläimistä huolta ja näin, että ei sillä lailla, että, niin kuin, että no sanotaanko näin, että ehkä mulla tuli sellainen aikuistuminen
silloin kun mä asuin Amerikassa, mä olin 16-vuotias, mä menin sinne niin kuin vaihto-oppilaaksi, siellä piti pitää itsestään huolta, tiedätkö, ja kun mä tulin Suomeen takaisin, niin silloin mä huomasin erittäin dramaattisen eron itsestäni ja sitten niihin suomalaisiin kavereihin ja luokkakavereihin, jotka se oli ollut, niin kuin huomasin, että no joo, te ette todellakaan ole ollut niin kuin asunut tässä ulkomailla vuotta ja pitänyt itsestäni huolta, että teidän näitä on edelleen pessyt teidän pyykit ja tehnyt. Mä tein silloin katoa omat ruuat ja omat pyykit ja ihan kaikkea. Ja siellä piti vähän katella itsensä perään, tiedät se omalla tavalla. Et mulla tuli aika paljon sellaista aikuistumista silloin ja mä en tiedä, ehkä se auttoi mua paljon silleen, kun nuoremmalla iällä olemaan paljon aikuismaisempi. Et esimerkiksi mä olin 18-vuotias, mä olin järkkäri ja mä olin vartijahommiten ja mä muistankin senkin, että, niin kuin, että mä oon 18-vuotias ja mä joudun opettamaan 40-vuotiaille aikuisille ihmisille käytöstapoja. Mä oon 18. Sä oot kaksi kertaa mun vanhempia ja mä joudun opettamaan sulle käytöstapoja. No niin, tuuppas nyt siitä arvon herra ja ei nyt mennä kiroilemaan, koitetaan sitten, pitääkö meidän mennä pesemään suu saippualla. Ihan tällaista tietä tavaraa, tietä. Niin kuin, että, ovi opettaa, ovi oikeasti kasvattaa, se on jännä oikeasti. Ja ei ole mitään maailman parasta ehkä duunia, mutta, mutta siinä, jos jossain, sä opit hallitsemaan mieltä jollain tasolla. Joo. Oikeasti. Ja siinä tuli ekaa kertaa kanssa, tai ei ovella niin paljon, mutta vartijahommissa muuten tuli kyllä semmoisia niin tilanteita. Että ekan kerran iski niin kuin pieni paniikki, mutta sitten niitä tilanteetkin oli jonkin verran, ja siinä tuli sellainen, että jos tapahtuu nyt jotain, en mä mene paniikki, mä lähden hätäilemään, vaan mä rauhoitun, hengitän. Mä toimin hitaammin, kaikessa rauhassa. Että jos joku saa sairaskohtauksen, mä oon tehnyt ensiapuja ja elvytyksiä ja muita, niin kuin, että sen osaa sillä, okei, kaikessa rauhassa, otetaan se nyt ihan chillisti. Kun ympärillä kaikki mut sekoilee, tiedätkö, niin itse vaan vaipuu vielä rauhallisempaan tilaan ja rikkoo putkinäyn just, että kattelee ympärille siitä ja analysoi sen tilanteen eri tavalla. Että sitä nuorelle jäljellä joutui tehdä semmoisia asioita, ja tiedätkö, just tiedätkö, kun oli tilanteet, kun joku ottaa puukone siitä, tiedätkö, sun muuta, niin siinä tiedätkö, että okei, nyt mietitään tarkalleen tämä skenaario. Niin kuin, että tämmöisiä asioita just joutui silloin nuoremmalle jäljellä. Sekin tietysti kasvatti aika paljon. Että oletko käynyt mitään kamppailulajeja, kun sä oot tovi hommia tehnyt? Et ole. Säkin oot ihan vaan perus nyrkkisankari, niin kuin meikin. Saaks kysyä, että millä, mua aina noin järkkärihommat silleen kiahtoo, aina kiva kuulla, kun ollaan jo kanssa historiaa sieltä, niin missä päin sä teit ovihommi? Ovella mä en ollut paljon, siis ovella mä tein vaan ekstra keikkoja, kun tarvii rahaa, kun vaan ihan persaukisten hommaa, vittu, mitä sä 10-11 euroa tunnissa, ihan vittu roskaa siis, ihan oikeasti, mutta siis niitä mä tein silloin, niin kun tarvii rahaa, että enemmän mä tein vartijahommia silloin. Mä olin sairaalassa, mä olin piirivartijan paljon, meillä oli silloin noita A-klinikoita, eli mentiin katsoa, kun subunistille annettiin aineita ja sitten vahittiin niitä ja suojeltiin henkilökuntaa ja sitten kaikki tämmöisiä, miksikä näitä nyt kutsutaan, semmoisia alueita, joissa asuu ihmisiä, jotka ei sovellu ehkä normaalin yhteiskuntaan ja valtio maksaa niiden semmoisia niin kuin ensisuojia, niitä sanottiin, ja sitten siellä semmoisissa paikoissa joutuu olemaan paljon. Siellä on just ne saatanan oman elämänsä luuserit, ja niitä sitten joutui kattelemaan. Kyllä sitä useasti miettii, että mikä vitu järki tässä on. Että, niin kuin, että mäkin olin yhden kerran, mä voin kertoa yhden pikkutarina. Mä otin näpistelijän kiinni tuommoisessa pienessä sivassa. Että oli tullut kutsu, hei vartija, ja sitten siinä oli niinku ne oli nähnyt siellä, että se oli ottanut joku narkkari ja laittanut reppuunsa tavaraa. Ja mä olisin ihan lähellä ja mä tulin sen saman tien. Ja mä sanoin, että hei, että sulla on tuossa repussa tavaraa, eikö niin, että me ollaan nähty, että sä nyt yrität varastaa, että hoidetaanko tämä niin kuin asiallisesti ja mennäänkö tuonne takahuoneeseen. Se oli niin kuin yhteistyöhalunen siinä. Luonnollisesti mä oon 40 kiloa isompi. Ja sit mä menin sen narkkarin kanssa sinne takahuoneeseen. Se on kirjaimellisesti mun pöydän kokoinen, että siis se oli yhden ihmisen istuttava paikka. Et se on niin kuin pieni takkahuone, missä henkilökunta pääsi just istumaan ja syömään. Ja mä laitan sen narkkarin istu siihen koppiin. Ja mä ootan poliisi. Mä otettiin poliiseissa. Mä niin vaan katoin sitä tälleen. Olin sen kanssa. Me oltiin 2,5 tuntia siinä pienessä komerossa. Poliisit tulee. Ja
sinne alkaa käymään sen narkkarin reppuja ja taskuja läpi, niin puukko, ruisku, tiedätkö, niin kuin, siis mä vaan kelaan, että mä oon ollut 2,5 tuntia näin pienessä tilassa sen kanssa, mulla on jotain 10 € tunnista, ja mä sanon, että sä et, sori, mutta sä et pääse mennä vetää kamaa tonne, en mä voi päästä sua nyt, että sä oot ottanut, että mä en pitää sua tässä, ja odotetaan, että poliisit tulee. Niin kannattaa niin vaan alkaa miettiä 1+1, että sä 10 tunnilta, sä oot tollaisessa tilanteessa, niin kuin tommosia tilanteita jatkuvasti, tiedätkö? Sä oot niin kuin ollut zombin kanssa niin kuin samassa kopissa silleen, että sä mietit, koska se hyökkää. Aseistetun zombin kanssa, jolla se zombimode alkaa pikkuhiljaa laskemaan, tiedätkö? Sillä tulee hätä, että sä tarvii takaisin sen zombimoden. Mulla olisi tossa repus yksi, voinko mä laittaa, niin kuin, että nää on näitä, että siinä vaiheessa mä aloin kelaa itse kanssa, että on tää kyllä aika roskis homma, et en kyllä tiedä mitään alempiarvoisempaa ammattia, tiedät sehän oikeesti, et mikä vitu järki. Että tota, et siitä sitten siirryn sitten muihin hommiin. Siis teit sä tota, niin, mutta keikkaluontoisesti, niin, kun sä teit niitä ovihommia, niin missä päin sä teit? Niin kun ei ravintoloita tai tollasia tarvitse mainita, Pube, missä päin sä teit ovi? Pubeissa Porvossa. Joo. Ja no kyllä mä tein joskus sit Porvon ympärillä pieniä kaupunkeja, missä mä kävin. Joskus. Joo. Vittu, sitä olisi voinut nussia paljon niissä. Siis sen takia varmaan jengi tekee järkkärihommia. Siis että niin, ne olisi siellä sinkkuja, tiedän, tiedät, sen, joka ilta siellä, siis siellä on niin kuin jono ja puhelinnumerot vaan tulee, siis haluumattakin sitä. Että se oli kyllä vähän semmoinen, että... Joo. Muistan silloin, kun mä aloitin ne, tai tein ensimmäiset järkkärivuorot, mä olin joku, mitäköhän mä olisin ollut, mä olin 2-6 tai jotain. Mä hommasin silloin järkkärikortin, mutta pääsin ekaa kertaa niin kuin Bakersin stadiin. Se on se kunnon yökerhoitu. Sitten pomppii muijia mun sylille. Mutta en mä voi, että mä oon naimisissa. Voi. Kun homokin tuli kutsumaan ainakin niiden bileisiin vartijaksi, niin kuin, että siellä oli, niin kuin, olisi tullut kaikkea poppoa siellä. Mutta en mä voi lähteä. Että kyllä se silloin, mutta sitten kun oli sinkkuna, kun oli, niin kyllä se oli ihan kiva silloin tehdä niin. Ja silloin se palkka ei ole se tärkein osuus välttämättä. Mutta kyllä siinäkin, kun tekee, niin kun, kyllä se pitää oikeasti, niin kun, että kyllä toi, se, että ihan sama, jos sä oot ravintolassa töissä, niin kyllä sun pitää antaa se asiakkaan olla asiakas. Vittu, sä oot jonkun pitu asiakkaan kanssa ja teet sää. Juu, niin, jep. Sitten kun se asiakas tulee sinne, niin sit se on silleen, että niin, nyt vähän ilmaisia drinkkejä, vittu. Sitten kaikkea tietysti tällaista. Sitten niin kuin järkkärinäkin, kun olit ovella, niin sitten kun oli niitä, jotka kyähnäsi susta, ja sä et antanut niille mitään mahdollisuutta, ne vaan yritti kaikkea, että ne saa. Sitten, että miksi me tänään päästä ilmatteeksi? No, et voi vittu, sun sisään pääsi sulta, että se on ekstraa sulta, saatan. Ja sillähän ne kato järkkärit, kato, kun se palkka on niin paska ja työtunteja on niin vähäsen, niin sillähän ne selviää, kato, että ne menee aina, kato, sit duunivuoron jälkeen jonkun luokkeen, ne saa, kato, siinä iltapalan ja aamupalan, kato, ei tarvitse sitä ruokaa itse, yrittää mahdollisimman paljon ottaa jokaisesta keissistä aina vähän itselleen. Ja... Oli se ehkä enemmän riassa sitten siinä, tiedätkö, kun oli suhteessa, niin näin, niin sitten se koko ajan, joka tuli... Tiedätkö, sit sulla on oma, niin, sit sulla on oma muiden kanssa riitaa, sit sä kelaat sitä tilannetta, se on fuck my life. Niin. Joo, ei niinku, ja siis onhan tommonen ovihomma, niin onhan se niinku, no mut itte on kokenut sen niinku ovella olemisen, mä oon kokenut sen parisuhteessa, mä oon kokenut sen sinkkuna, ja sit mä oon kokenut sen uudelleen taas parisuhteessa, niin mä tiedän niinku millaista se on, ja tälleen näin, että kyllä siinä niin kuin osaa sit niin kuin suhtautua niihin asiakkaisiin nykyään ihan eri tavalla. Varsinkin jos menet sellaiselle ovelle, missä sä oot tehnyt niin kuin niitä hommia vaikka monta vuotta. Niin, ja se onhan paikkahan on aina oma paikka, tiedätkö, että riippuen missä sä niin. Teet ja mitä sä teet. Et kyllä mä sillä tavalla, niin että on niitä hyviäkin keikkoja varmasti. Että. No, esimerkiksi mä olin semmoisessa... No ei kai tässä ole mitään, mä olin Haikkoon kartanossa Porvossa siis töissä, semmoinen niin kuin kartanohotelli. Mä tiedän sen Haikon kartanon, se on ihan viettömän upea mesta. No siis mä tein yövuoroa siellä yhden kesän, ja siis, no mä olen ihan rehellisiä, siis siellä ei ollut mitään tekemistä, se oli 7,5 tuntia vai 8 tuntia se vuoro,
ja siellä piti ehkä tehdä yksi semmoinen kierros, joka meni 15 minuuttia, tiedätkö? Muuten se oli vaan se, että oot siellä ja kato, että joku ala yhtäkkiä nyysi jotain taulua tai kantaa jotain telkkaria, tiedätkö, omasta hotlast-huoneestaan pois. Mutta muuten siellä mitään tekemistä. No mitä mä siellä haikkoon kaartanut keittiötilossa, kokkailin omia ruokia, katoin pornoa ja runkkaisin vaipella se mun iPadilla. Siis, ei kun ihan oikeasti, siis se oli semmoisen, kun sun piti keksiä tekemistä. Mä tanssin sen, mä heitin kuperkekkoi kärryn pyörin pitkistä käytävää, kävelin käsillä ja siis ihan siis, se oli alku tietysti, että okei, mulla on 8 tuntia tässä aikaa. Jos mä kiertän sitä käteen vetämistä, mä saan ehkä 3 sessioa tähän työvuoroon vedet. Niin kun, fucking ei, katsot pornoa runkkaa, että sulla maksaa palkkaa siitä, sit käyt vähän keittiöstä, oh, täällä on jotain Runebergin suukkoa, otetaan tuosta vähän suklaata, tiedätkö, se oli ihan tuommoista, mutta helppoa työtä, ihan vitun tylsää, niin kuin, sit se alkoi, niin kuin, joo, se oli hauskaa pari yötä, mutta okei, tein nyt 3 kuukautta putkeen, niin se alkaa, sun pitää oikeasti mielikuvituksia keksiä jotain duunia tekemässä. Silloin olisi ollut toki hyvä, jos olisi tehnyt vaikka somea tai, no ei ollut oikein sosiaalisen media, mutta niin kuin jotain PT-hommia, jos olisi voinut näpytellä ohjelmia siinä samaan aikaan, tehdä 2 duunia samaan aikaisesti, mutta ei mulla ollut mitään skillsia, mä olin 20 silloin ja niin kuin, että se oli vähän semmoista niin kuin ajanneppailua, mutta. No mulla oli kommoinen samanlainen, mulla oli, mä yllätin nyt varastoa, niin kuin, että mä olin käytänyt sitteni esimies, niin alkuunsa mulla oli niin kuin kaverit sinne, että yksi ketä oli vähän niin kuin tiimivetäinen, joka koutsasi mut siihen hommaan. Sitten se siirtyi eri tehtäviin, sitten mä jäin ylläpitää sitä varastoa. Niin voit kuvitella, kun sä voit niin kuin oikeasti, sä voit 8 tuntia vaikka tsiikaa Netflixiä, leffoja, mitä vaan niin kuin tehdä siinä. Sä katsot aina välillä vaan, että tuleeko tilauksia. Sitten sieltä saattaa tulla ilmoitus, tulee sähköpostiin, että tälle päivälle ei tule ollenkaan tilauksia. Päivystä vaan, että jos on joku tilanne, tulee tai kuski tuo jotain, niin kuin. Siis eikä välttämättä koko päivän aikana tullut mitään, että se olisi ollut ihan sama otsa siellä duunissa, että palkka olisi voinut laittaa suoraan vaan tilille. Niin kuin. Siis siinä oli kohtuu hyvä liksa ja kaikki, mutta se on vitun tylsää homma, ihan sikatylsää. Siis siellä oli mekin sitten, kun mä sain siihen kollegan, niin vähän käytiin, että kun alkoi kesä tulee, me oltiin siellä ulkona, tuottamaan saaraskaa, käytiin ilman paitaa siellä ja pistettiin tuolit sinne, niin otettiin aurinkoa, syötiin safkaa siellä, chillattiin ja putki rullattiin välillä lihaksi auki ja kaikkea. Ja se oli niin kuin, joo. No, siis duuniporukka on yleensä, tai niin kuin, että se työporukka merkkaa tosi paljon. Että se voi tehdä paskasta duunista kivaakin duunia. Et niin kuin, no esimerkiksi Intisar oli persästä, mutta sitten sulla oli frendejä sieltä, että teette sitä paskaa kahdesta, niin on siinä paskatunki, jos kivempi istuu kaverin kanssa ja hekottaa vittaan persästä, kun se, että sä oot yksin siinä, tiedät sä. Se jotenkin menee aina paljon paremmin sitten kaikki. Miten sulla muuten menee? Sanoit, että sulla ei pää ole toiminut, niin. No ei vittu. Siis mä en tiedä mikä, niin kuin, varmaan kun on ressii, sit kun on hakenut duuneja ihan helvetistä, ei meinaa mihinkään natsaa eikä tärppää. Mä oon miettinyt opiskeluukin tässä, että pitäisikö mun lähteä tuossa nyt toi kokemusasiantuntijan paikkaa, pystyy vielä hakemaan marraskuun loppuun asti. Niin kuin 15 päivää asti mä mietin, että pitäisikö mun siihen hakea. Siitä tosi moni sanonut, että mä olisin siinä hyvä, että mä voisin esimerkiksi vaikka keskittyä sitten, jos mä kävisin sen ammattitutkinnon, että mä pääsisin siihen. Mä kävisin sen, että mä voisin keskittyä vaikka ADHD:seen ja tälleen näin. Mutta en mä tiedä opiskeluhommaakin, kun oikeasti tarvitsisi nyt niin kuin sitä rahaa tarvitsisi silleen niin, että niin kuin tienaamalla tienaisi. Ja tälleen. Mutta sitten on niin kuin, vittu tulee niitä niin kuin muuten tulee, tuntuu, että ei niin kuin jotenkin jaksanut ystäviä yhtään, joutunut jollekin ystäville oikeasti laittaa viestiä, pahoitella omaa käytöstä, että ei ole ollut yhteyksissä ja tälleen näin. Sitten on kun on yrittänyt tehdä jotain arjen asioita, tuntuu, että tulee sellainen vähän niin kuin torikammomainen sellainen fiilis, että ihmis paljon kun menee, niin jumalauta kun rupeaa ahdistaa. Niin kuin, mä vedin vähän aikaa, mulle määrätti tuon vähäksi aikaa jotkut sellaista ahdistuksia, jotkut saatana napit propraaliin vähän isommalla annostuksella, niin siis se on normaalisti, se on tuohon sydämeen ja tälleen, mutta se ei saa tietyllä annostuksella ahdistuksen. Jumalauta, mun ahdistusoireet vaan voimistumista. Nyt soitin lääkärille, mä sanoin, että olisikohan nyt se saatana ADHD-lääkkeen aika jo. En voi etänä kirjoittaa sulle. Mä oon ollut tuohon jonossa tuohon lääkärille ihan helvetin kauan. No nyt mä sain oikeasti törkeä hyvä hoitajan, joka oikeasti niin kuin järkkäsi mulle, niin
kahden viikon päästä viimeistään lääkäri ottaa yhteyttä, niin vittu meni 2 päivää tyyliin, niin tuli viesti mulle, niin kuin, että mulla on nyt maanantaina, niin mulla on tuossa ADHD. Hoidelliseen liittyen, niin mulla on lääkäriaika ja siihen lääkitykseen. Mulla on yksi lääke meinaa, mikä on jeesannut tuohon ADHD, että kun mulla on ADHD tosi pahaksi, niin mä kyllä tarvitsen sen, niin kuin, mikä nimi? Että mä pystyn. Elvanse. Elvanse? Elvanse. Joo. Siis Elvanse vai niin Venvanse? Täällä on sellainen lääke kuin Venvanse. Elvanse. Okei, koska täällä on sellainen lääke kuin Venvanse. Katsotaan, onko se sama se, että mä katson puhelimelta sitä. Mutta katsotaan Venvanse. Tai nyt siinä nyt oli paskaa, kun mä silloin söin sitä, niin vittu se söi multa ruokahalua aika paljon. Mä, mulla oli posketkin ihan lommollaan silloin saatana. Kauppanimellä, ei kun Elvanse, se lukee täällä. Onkohan se sitten sama, eli onko se lisdexamfetamiini? On, joo, on, joo. Niin tota, Venvanse on... vittu, kun mä en ole ihan varma, onko se sama. Mä luulen, että se on sama. Joo. Tässä ei nyt lue, mutta joo, sitä mä oon välillä kanssa silloin... kutsunut. Mut se on niinku hyvä siis, kun mä muistan niinä aikana, kun Ana, mä olin saanut sen lääkityksen justiin, ja Ana oli mun luona kahvilla. Sitten se katto vaan, kun mä hääräsin siinä himmassa, kun mä oon kertonut tämän tarina, jossa omilla videoilla varmaan 1 000 000 kertaa. Mä hääräsin siinä, mä tiskasin samaan aikaan, mä laitoin Analle ja mulle kahviin siinä samalla, mä laitoin kahvikuppiin pöytää ja tarjottavaa. Sitten mä järjestelin tavaroit siinä. Sitten mä jotain muit juttuja otin. Sitten Ana katsoo tälleen ja mä sanoin, että vittu, chillaa nyt ihan oikeasti. Et mä näen, että tota, niin sulla on tosi hyvä fiilis, toi sun ADHD-lääke näyttää toimivan sun tosi hyvin. Mutta vittu, kun et sä pysy paikallas yhtään. Niin joo, joo. Et mä näen, että sä saat tehtyä monta asiaa kerrallaan maaliin, mutta niin kuin, vittu, rauhoitu bro vähän aikaa. Niin kuin. Mutta kun se on, tiedätkö, kun sä saat kerrankin sen olotilan, että sä saat sen oikeasti sen otteen elämästä, että sulla on sellainen fiilis, että sun tekee mieli elää. Sä nautit niin kuin tehdä asioita, niin sitten jos sulla on sellaisia aikaa... I call bullshit on that one. Mä en usko, rehellisesti sanottuna, että on oikeasti olemassa ADHD. Mä en usko sen olemassaoloon. Mä oon, mulla on itselläni kanssa kokemuksia näistä, ne, kun mä en oo popsinut kaiken näköisiä vittu, eilen nappasin Ritalin, niin sun muut, niin kuin, että mä en vaan usko. Se on vaan ihmisen, kaikki me halutaan tehdä ja loggaa pois ja olla ajattelematta ja olla tekemättä. Et se, mä sanoin sitä, että samalla tavalla se ADHD ja syömishäiriö, se on mentaalinen juttu. Et toki se on kiva vetää piiriin, kun meistä tulee kaikki superihmisiä, vittu, mulla on piiri päässä, jää, vittu, pystyy tehdä ja hyvä olo, vittu, sitähän se huume on, vittu. Yeah. Mä vedän Venvanse, niin vittu, tiedätkö, mä vedän 5 röökiä putkeen, vaan oh, vittu, rööki maistuu hyvällä, sen jälkeen vittu näki, vetää käteen tai nussin muija ja taas mennään, vittu, hirveän hyvä olo ja juttu kulkee, pystyy puhumaan 7 tuntia putkeen ja sekin kestää pitkän aikaa, tiedätkö, tai 10 tuntia, että sä tunnet superihmiseksi, ei tunnu nälkää, pysty tietää ja mitä hätää ja kaikki toimii, niin kuin, kyllä mä hiffaan sen. Mut it's not you, you know? Niin, ei, mä oon puhunut tosta ihan samasta, koska mä oon itse ollut ilman ADHD-lääkkeitä tälleen näin, niin mä oon ollut vittu yli vuoden. Ja siis se on mielenhallintaa, siis se on yksinkertaisesti, ja tosta on paljon tutkimuksia ylipäänsä tosta ADHD:stakin tullut nyt siitä, että onko toi ADHD, niin mistä se on peräisin? Että ADHDkin on aika pitkälti saattaa olla peräisin lapsuudesta. Siitä, että jos sua on paljon jätetty yksin kaikkeen, niin kun lasta jätetään esimerkiksi paljon yksin himaan, tai se ei saa riittävästi huomioon perheessä, niin totta kai se rupeaa oireilemaan sillä tavalla, että se rupeaa tekemään kaikkea vittu kaikki ruokavaalio, tiedätkö, että kuinka prosessoitua myrkyllisiä, ihan vittu vaikka mietitään jotain Coca-Cola Zeroa, tiedätkö, niin kuin, että sellaista paskaa, kun aletaan syöttää. En mä usko, että tämmöisiä ongelmia, ADHD-ongelmia sun muut oli 80 vuotta sitten esimerkiksi. Mutta pakko kysyä sulta, sori jos keskeltä, mutta niin kysyä sulta sitä, että kun sä silloin, kun sä söit sitä kanssa, olet sille niin sanotusti lihapainotteisen ruokavalio. Voitko väittää, että et tuntenut oikeasti mieltäsi varmaan vittu selkeämmäksi niin kuin, tai semmoiseksi
tiedätkö, silleen, että oli sellainen vittu mind blow, että tuntui, että silmät oli auki ja oli niin kuin ihan erilainen fiilis kuin taas sitten, kun sä tankkaat, tiedätkö, hiilariin. Oliko ollenkaan sellaista niin kuin fiilistä, että ajatus oli ehkä jollain tavalla vähän selkeämmin? No, siis toki, jos sä syöt hiilareita, sun verensokerit nousee ja laskee sieltä laskusta, aina kun verensokerit laskee, niin me tiedetään, mistä tekee se alkaa, keskittyminen tippuu ja sen takia esimerkiksi intrahiilarit on helvetin tärkeät, kun ihmiset jaksaisi keskittyä, tiedät sä enää. Nyt muuttuu joku ilmoitus, mutta tietokone sekoilee jotain. Mutta en mä usko, että se niin paljon sitä, siis se on, esimerkiksi tänään, mullakin, kun sä sanoit, että sulla ei pää toimi, dude, mun pää oli tänään ihan full of shit, you know, kun mä heräsin. Mä nukuin 12 tuntia, mutta mä oon ollut flunssassa. Mä tein eilen tosi pitkän päivän töissä. Ja sit mulla tuli friendi kylä eilen, niin me vedettiin sen kanssa littiin yksi bluntti ja juotiin pari pulloa siinä viiniä, kun mä oon ollut 12 päivää, 11 päivää treenaamatta, kun mulla on ihan sama, okei, juodaan vaan viiniä, kun mä pääsen reenaamaan. Syötiin kannabiskeksejä sun muita, niin ei yhtään ihmettele, että tänään ei oikein ajatus kulje, kun on ollut vittu semmoinen saatana triokooma päällä, tiedätkö. Mutta se riippuu mun mielestä ehkä se, niin kun puhutaan tuommoisesti, kun silmät tuota auki, mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Mä ehkä näen se, että se on niin kokonaisvaltainen, sanotaan, että perehtyy jopa kuukauden verran taakse, että mitä vittua sä tuijotat tänne, saatana? Joku saatana, älä vittu olla kurkkii tänne. Joku tuolla saatana ulkona, herra vittu. Mutta se ehkä koostuu enemmän siitä, että kuukauden verran tai silleen, kun mitä sä kaikkea sä oot syönyt, nukkunut, stressit, onko sun vaihtunut vuorokauden rytmitykset, miten sulla menee henkilökohtaisessa elämässä, että jos joku vituttaa sua, niin sun alitajuntaisesti koko ajan kelailet sitä ja sä et pysty olla niin focus, onnellisuus. Jos mä tunnen olloni onnellisemmaksi, mä pystyn paremmin ajatella. Jos mä en ole onnellinen, mä alan stressaamaan ja miettimään kaikki, teetkö. Se on ehkä isompi kokonaisuus siinä. Ja sitten silloin, kun sä esimerkiksi, jos sulla on ollut semmoinen kausi, että sä tunnet, että sulla on enemmän clear, se on ehkä johtunut siitä osittain, että sä oot onnistunut paljon asioita elämässä. Sä oot noudattanut jotain protokollaa, niin kuin ruokavalio, se on pysynyt stable, more stable, ajatukset flow, sä saat enemmän aikaiseksi ja näin. Mutta sitten taas, kun elellään silleen niin kuin vapaasti, ei ole ruokavaliota, tehdään asioita. Sulla vaihtelee unirytmit, energiat, verensokerit, paastoverensokerit, natriumit, heittäjä, neste, kaikki. Et se on ehkä enemmän, että sit se on vähän silleen, että no heitetään noppaa ja katsotaan mikä tulee, tiedätkö. Et sit se voi olla hyviä päiviä, huonoja päiviä, mutta sitten taas jos sulla on tosi tasainen plääni ja sä teet aina ne samat rutiinit, se keho alkaa tasoittua ja sä oot huomaamaan sitten ehkä jotain ajatusten parantumista sun muuta. Samoin kun mä huomaan niin kun esimerkiksi, mä huomaan sen, että nyt kun mä oon tehnyt yhden ohjelman, minkä mä tein just myyntiin tuossa noin, niin mä itse aloin treenaa sillä ohjelmalla. Se, minkä mä tein myyntiin, niin mä sitten kehittelin itselleen siihen sellaisen lisukkeen, jonka mä sitten myöhemmin ilmoitin ihmisille, että tämä lisuke saatte tämän kaupan päälle, että tein tähän tällaisen bonarin. Niin nyt kun mä oon treenannut sillä ohjelmalla plus sillä lisäosalla, niin mun happikapasiteetti on kasvanut aivan niin kuin järkyttävällä tasolla ylöspäin, jolloin mun ei ole enää tarvinnut oikeasti, mä en ole varmaan vetänyt tässä valehtelemat 3 viikkoa ainakaan kortisoni, niin kuin astmalääkettä, jota mä joudun ottaa päivittäin. Ja mulla oli tämä sama, oli karnivorella, kun mä olin. Ja mä huomaan, niin kuin, että mitä enemmän se keho saa oikeasti sellaista oikein rasittavaa, sellaista, se joutuu puuskuttaa ja oikeasti aerobista, niin mä uskon, että se on niin kuin oikeasti tosi voimakkaasti terveydellinen vaikutus niin kuin siihen astmaan, jolloin se ihminen ei tarvitse välttämättä sellaisina hetkinä samalla lailla sitä. En mä tarkoita sitä, että pitäisi nyt lopettaa se astmalääke niin kuin kokonaan, mutta voi pystyä pitämään tollaisina hetkinä just breikkiin. Et mäkin on niin kuin, totta kai mä avaavaa välillä otan. Mutta ei ole tarvinnut kortisonia, kun siitä kortisonistakin on ihan helvetisti juttu siitä itse astmakortisonilääkkeestä, että sitä ei saisi vetää koko aika. Ensinnäkin A, se huonontaa ihonlaatua, B, se voi lihottaa, C, siinä voi olla just kaikkea, vaikuttaa just ruokahaluun sun muuhun. Et siinä on niin paljon kaikkea paskaa. Yep. Ja vaikka se nyt, vaikka sanotaan, että kortisoni, kun se on menee keuhkoihin, eikä se mene elimistöön, niin että se puuttuu sieltä, niin
ei sitäkään täyttä faktaa ja tutkimusta ole, että mistä sä tiedät, että vittu meneekö sitä tuonne. Totta vitus, jos sitä menee sun totta keuhkoihin, kai. Niin sitä totta menee kai. Sun elimistöön. Ja kortisoni ei ole terveellistä oikeasti elimistöä. No kyllä se rööki ja kannabis sun muukin keuhkoista vaikuttaa ihan koko kroppaan. Poltat röökiä, niin sulla tulee paskat housu helpommin. Niin kuin, että kyllä se vaikuttaa, kyllä se imeytyy, kyllä se menee sieltä joka paikkaan. Olympia, niin kuin puhuin sulle, että Olympia yhtäkkiä vaan niin kuin tuli. Mä en edes tiedä, mä vaan katson joku, mä näin äsken Instagram-livessä, mitä vittua, siellä on press conference menossa, niin kuin Olympia. Se laitoi sullekin kohden, mitä helvettiä, onko se nyt? Niin tuleeko se nyt viikonloppuna vai? Joo, se on nyt jo. Mä jotenkin odotin, että se on joulukuussa taas, niin kuin, mutta se on jo nyt tässä viikonloppuna. Ja, dude. Mitä sä luulet? Oletko sä yhtään seurannut? Nick Walker tippu pois? Sen mä katsoin just Nick Walker. Mun piti sult kysyä siitä, että tiedätkö siitä Nick Walkerin tapauksesta, että mitä helvettiä sillä sen jalalle kävi. Kun mä katsoin sen IG nyt jonkun tuoreemman päivityksen, kun oli se Mimmin kanssa tehnyt jonkun joke-jutun, kun meni kauppaan, niin se meni sellaiseen mopoon. Vähän niin kuin istui, missä on kauppakärryt, ja sitten sillä se meni kaupassa, liikkui siellä. Niin. Kai se vaan repesi niin kuin treenissä, että kuiva. Sehän reenaa tosi fiksusti, mutta onnettomuuksia voi käydä aina, vaikka kuinka tarkasti reenaa. Mutta mä luulen, että siellä, niin kuin jos puhutaan vaikka avoimesta, niin siellä on kolme henkilöä nytten, jotka niin kuin, siellä on Derek, joka on ihan sairas. Mä luulen, että Derek voittaa. Hadi ja sitten Samson Dauda. Mä luulen, että onko ketään muuta, joka voi yltää tuonne? Niin kuin... Nyt kun pitäisi katsoa itsekin sitä, kun mä oon normaalisti, mua on noin olympiat ja kaikki kiinnostanut. Niin kuin ihan helvetisti. Mutta nyt tuntuu, että mä oon vaan keskittänyt niin kuin oikeasti kaiken niin kuin tuohon, että saisin oman mielen kondikseen ja saisi oikeasti arjesta kiinni. Et joo. Katsotaan. Mitä mä katson listaa just tuota. Okei. Mutta että se on qualified. Tarkoittaako se, että kaikki on siellä? No katsotaan. Brett Wilkin ei ole tulossa. Brandon Curry. No joo, siellä on toki mahdollinen. Big Raimi, en jotenkin tähän usko siitä nyt mitään. Joku toinen iranilainen, Tony Burton, eli kuulkaa Ross Flanagan, Ian Valerie, ei kisaa, se lopetti jo. Kritsko, muuten usko, että se yltää vielä. Phil Klahar, Andrea Presti, Hassan Mostafa, Justin Shire, Roman Fries, Hunter, Labrada. No Labradahan nyt toki on ollut, onko se ollut top nelonenkin, mutta en jotenkin, no katsotaan. Sitten on mikä on UAE, United Arab, eli mikä tämä on nyt suomeksi? UAE, United Arab Empires, joku... Elikkä mulle ei toimi pää, älä naura. Missä noi kisat nyt niin kuin järjestetään tänä vuonna? Siis kai se on aina tuolla Las Vegasissa. Onko se aina siellä? Niin, onko se aina siellä? Nathan D'Asha, Regan Grimes, Charles Griffin. Mutta en mä usko, noista kukaan ketkään voisi niin kuin top kolmosta heilauttaa. Että siellä on niin kuin Hadi Chupan, Derekki. Brandon Curry, joo, ja sitten Samson Dauda. Mitä niin mun pitää kysyä sut semmoista. Meinaatko ottaa Miken kanssa jossain vaiheessa uutta podcastia? Aika kireässä kunnossa kaveri. Joo, pitää Sireeni. Vaan koittaa niin keksi jotain puheenaiheita. Miken kanssa ehkä toimii parhaiten ne podcastit just kahdestaan, että... Siis sitä mä meinasin, että meinaatko ottaa niin kuin... Kyllä varmasti, me ollaan Miken kanssa tosi hyvissä väleissä, niin kuin, että... Ja sekin on, minkä takia, jos puhutaan vaikka Mike Sirenistä hetken aikaa tässä, niin... Mike on Mike.
Me kaikki tiedetään, mitä tuo tarkoittaa. Testo Timo. Me kaikki tiedetään, mitä toike tarkoittaa, eikö niin? Me ei Miken kanssa alleviivata tai hyväksytä, eikä tietenkään sunkaan kanssa, mutta Miken kanssa me ollaan ehkä semmoisia tosi räiskyviä ja värikkäitä hahmoja, niin me ei todellakaan näytä peukkuu tai alleviivata kaikkea, mitä toinen tekee sanoa. Kuitenkaan me ei ikinä puututa toisen asioihin tai alta väittelemään Miken kanssa asioista sillä tapaa, niin kuin, että vaikka me ollaan asioista täysin eri mieltä, ollaan tosi erilaisia ihmisiä joissain niin silti pystytään niin kuin, ystävinä tehdä asioita, kommunikoida ja viettää aikaa yhdessä. Ja se on mun mielestä helvetin hyvä piirre ihmisessä, koska mä oon nytten ja oon ollut lapsena ehkä sellainen, jonka kanssa ajan viettämistä kielletään toisilta. Ehkä toiset lapset saattaa sanoa, että hei, älä vietä ton kanssa aikaa. Tai nykypäivänäkin niin kun jotkut ihmiset eivät voi viettää minun kanssaan tai esiintyä minun kanssaan sosiaalisessa mediassa tai oikeassa elämässä, julkisuudessa missään, koska Testo Timo sanoi, että läskit on perseestä ja syömishäiriö on iso vitsi, ja sen takia ei voida, niin kuin, en mä voi olla, niin kuin, että, toi, niin kuin, että mä ymmärrän, jos et sä alleviivaa näitä juttuja, mitä mä heitän, mutta se, että sä, niin kuin, tiedät sä, että se. Ei ole se, kun mä oon puhunut sun puolestakin oikeasti joillekin ihmisille, kun jotkut ihmiset on niin kuin mulle saattanut sanoa, että miksi se Timonkaan teet, oot tehnyt niitä podcasteja, se on tollainen ja tollainen. Mä sanoin, että vittu, kun te ette tunne oikeasti sitä. Että se ihmisenä, mitä se ilmaisee Testo Timona, niin se on silloin Testo Timo. Mutta kun te ette tiedä oikeasti, millainen se Timo on niin oikeasti ihmisenä, se on aivan eri. Et mähän taas sen silleen hirveästi poikkea, että mä oon niin kuin, mä oon aika samanlainen möykkynä kuin mä olen Tuomonakin, että mä oon ollut aina semmoinen räiskyvä ja semmoinen, että mä oikeasti sanon asiat, sitten mä otan välillä semmoisia samanlaisia, niin kun mä oon katsonut, kun sullakin menee välillä, että niin kuin Testo Timon roolissa, niin vittu oikeasti kiahuu, niin, kuin, niin mulla on nyt ollut sellaisia jotain noit vittu TikTok-livejä, että mulla on oikeasti niin kuin ollut silleen, niin että tuossa naama edessä, niin voisi tehdä niin kuin, että ei niinku yhtään jaksa mitään ylimääräistä, kun on ollut varsinkin pinnan niin vitun kireellä, on niinku oikeasti tuntuu, että räjähtää. Mutta niinku, mulla on itsellä, mä huomaan, että sulla on vähän se sama kanssa. En tiedä, onko oikees, mutta mitä sä nyt tuossa selitit, niin mä just selitin mun naiselle niinku esimerkiksi, että mä oon aina sellainen ollut, että mä en valitse puoliani. Että mä voin olla molempien puolella. On hyvä, on paha. Mä voin tehdä heidän molempien kanssa yhteistyötä, mutta mä en ole kummankaan puolella. Ja mua ei saada mihinkään jengiin sisälle. Mä voin tehdä yhteistyötä heidän kanssa kyllä, mutta mä en lähde liittoutumaan kenenkään kanssa. Mä oon täysin puolueeton. Ja mun mielipide on mun mielipide. Hyväksy toi puoli sitä tai hyväksy toi puoli sitä tai ei. Niin se on mulle ihan vitusa. Mä meinasin, että tää on hyvä piirre ihmisestä. Niin kuin, että se tulee toimeen, ja koska et sä voi ikinä allekirjoittaa, se on myös aika tekopyhää, nimittäin jos joku tuomitsee jotain toista, no synnitön heittäköön ensimmäisen itse kiveä, tiedätkö, että se on aika hyvä, että eiköhän me kaikki olla joskus jonkun tunteita satutettu tai tehty pahaa, ja tälleen, että älä leiki mitään Jeesusta tyyliin. Mutta mä voin kertoa esimerkiksi ihmisille, mulla on esimerkiksi mun Snapchatti Spotlightissa semmoinen klippi, missä mä, vittu kun ensin vaan räkää, saatana, näikkö? Jeesus, vittu vaan vesi kielellä, kun mä alan selittää tätä. Mutta mulla on Snapchatissa semmoinen spotlight-kohta, missä mä puhun jossain juoksumatolla. Ja mä sanon just sitä, että jos mä sanon, että läskit on persestä ja sä loukkaudut sitä, niin minä loukkaan sinun tunteita, vaan sä itse loukkaanut, koska sä katsot sosiaalista mediaa vapaaehtoisesti, ja mä sanon yleisesti läskit on persestä, ja sä itse tunnistat itsesi läskiksi ja loukkaanut siitä, että minä olen sun profiilissa sanomassa, että Tuomo, sä oot vitun läski paska, vaan jos mä sanon vaan, että niin, ja Tuomo loukkaantuu, niin sä itse vaan tunnistat, että mä olin läski, mä olin just toi ihminen, ja niin kuin tälleen. Toi klippi, se on jaettu vissiin yli 1000 kertaa, se on mun Snapin kohokohta, se on niin kultakivi. Ja mä vähän joudun puhua siinä Snapissa kovaan ääneen, koska ulkona soi musiikki.
tai se soi musiikkisen salilla. Ja mä joudun puhumaan kovempaan äänen, että mun desibeli kohottuu sen musiikin yli. Mä tein sen klipin 4 kertaa, koska mun tuli sana virhe, tiedät sä. Ja mä, se oli oikeasti tälleen, no niin kuule, hei jos, aini uudestaan, okei. Okay. 3, 2, 1, no niin läskit paskit. Eli mä vedän ihan semmoisen profiilin, tiedät sä. Ja ihmiset on siellä kommenttikentissä oikeasti. Joo, rauhoita nyt, ei tarvi huutaa. Niin kun, jengi luulee, että ne näkee jotain todellista. Ne ei ymmärrä edes sosiaalista mediaa. Mä vedän roolia siinä. Mä teen niin kuin, sorry, toi meni huonosti. Okei, 3, 2, 1. No niin, läskit paskat. Ja mä tein sen niin kuin hyppään siihen moodiin, tiedätkö? Ja jengi menee ihan pähkinöihin. Ne on ihan vittu. Niiden saatana Snapchat. Emoillakin on saatana maskit päässä, saatana. Niin kuin, ihan niin kuin se. Ja ne kirjoittaa, vittu rauhoitu jo. Sä oot ihan paska ihminen. Niin kuin silleen, oh my god. Ja mitä enemmän ne kommentoi, sitä enemmän se leviää. Ja mun snappi vaan kasvaa siitä. Niin kuin, tää on lammaslauman kontrolloimista. Te olette lampaita, että seuraajat. Minä olen lammaspamien koira. Ja se Snapchatti on ruoniittymä, joka on aidattu. Kaikki ne lampaat siellä aitauksen sisällä ovat minun seuraajia. Tämä on minun platformi. Ja minä haluan teidät lampaat ohjata tuosta portista läpi. Ja aina kun lammas menee siitä portista läpi, tapahtuu maksuvälite. Ping, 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 ping. Ja mun tilille tulee rahaa. Tätä on sosiaalinen media. Ja ihmiset kuvittelee ne lampaat, sen bää! Nyt minä näen jotain todellista. Ette te näe yhtään mitään todellista. Te katsotte niin kuin, antakaa nyt, siis niin kuin, ymmärtäkää nyt ihmiset, että oikeasti Jurassic Park-elokuvassa olevat dinosaurukset, ei nekään ollut aitoja, ne on tehty tietokoneella. Se on jotenkin älytöntä jotenkin, että jengi katsoo sosiaalista mediaa, ne luulee, niin kuin, että se on niin kuin, niin heidän todellisuus. Ja se on tällaisen sosiaalisen median vaikuttaa ja sisällön tuottajana niin kuin, dude, it's so fucked up. Ihmiset ei ymmärrä, miten some toimii, puhumattakaan miten maailma toimii. Et ne on ihan hukassa välillä, kun lukee niitä kommentteja. Se on aika huolestuttavaa oikeasti katsoa, mihin suuntaan tämä on menossa. Niin kuin, et, dude. Mulla oli toi, mä tein TikTokia, niin kuin, kyllä mä tulin IG-säkin yritän, mutta jotenkin snappi, mä en tiedä miksi mä en sinne, mä aina välillä sinne jotain jaa, mutta tosi vähän tulee, niin kuin, nyt mä oon yrittänyt, että mä tekisin sinne niin kuin omaa matskua, koska se on sellainen kanava, minne mä oikein teen ikinä mitään, mutta TikTok on sellainen, että ja tämä niin kuin, tämä on nyt sellainen, minkä mä sanon tässä näin, niin mä tiedän, että tämän podcastin, kun sä oot julkaissut, niin tuolla kommenttikentässä on heti ensimmäisenä joku vittu Teppo kirjoittanut sinne, niin onko se ruokasuoda emäksistä? Siis se, että mä oon yhden vitun ainoan kerran 30 000 kilokalorin ruokahaaste, vaikka se vittu reilu 20 tonnin ruokahaaste video. Missä muistaakseni, oliko se kyseinen klippi, missä mä join 5000 kilokalorin vittu sellaisen satana maapähkinä vittu hirveen pirtelö tuopin. Ja sit siinä tulee joku kysyy mut vittu sellaiset, että mulla on verensokerit niin korkealla, että ei ajatuskaan enää leikkaa. Joku kirjoittaa tälleen, onko ruokasuhde emäksistä? Mä sanon, vitun pelle, et sä ymmärrä, vittu se on hapanta. Ja sit tiiätsä, siitä tulee hirveä vittuilu, kun ruokasoida on enäksistä. Ja sit tulee hirveä vittuilu. Sit on vittuiltu nyt niinku 5 vuotta, kohta 6 vuotta kyseisestä samasta asiasta. Mun TikTokkiin valehtelematta, kun siellä on aktiivisia niinku sellaisia katsojia yhdellä hetkellä, vaikka sanotaan, että se olisi vaikka 100 katsojaa, niin siellä on noin 20 niistä katsojista on sellaisia, jotka kirjoittaa koko ajan, onko ruokasoida emäksistä? Paljon sä liian testoa viikosta. Paljon sulla menee ootko sä käyttänyt dianapoleja? Vittu se on sellaisia vitun idiootti kysymyksiä, tiiätsä, et niinku, mä sanon kerran sulle, sä et ole varmaan nähnyt sitä kyseistä videoa, mutta vittu siitä jaettiin sitä videoa kanssa. Se nostatti ihmisten niinku hermopykälälevelit ihan tiiäts tappiin. Mä julkaisin videon, kun meidän tuossa alakerras on yksi semmonen satana akka, mikä yskii ja röhii vittu koko ajan. Se vetää röökiä kuin sieni. Sitten se yskii. Ja mä sit otin esille sen, että mä oon ääniherkkä. Silloin varsinkin, jos mulla on pinnakirjalla, mulla on vitun paha ääniherkkyys. Mä en siedä yhtään mitään ylimääräistä ääntä. Ja se röhii, tietysti, sellaiselle hetkelle. Mä oon silleen,
että mä olin, nyt mä teen videon tästä näin, vittu mä teen videon tästä, niin mä teen videon ja mä sanoin, että tiedättekö te sen tunteen, kun oikeasti teidän alapuolella joku vittu röhi ja tällainen. Mä ymmärrän sen, jos se ihminen tiedostaa sen. Se tiedostaa, että silloin keuhkoisi ehkä joku halla, häikkä ja tälleen näin. Se on esimerkiksi vaikka tekemässä kuolemaa. Sitä ei kiinnosta vittuunkaan. Se vetää sitä röökiä, sitä ei kiinnosta vittuunkaan muut ympärillä olevat, mitkä kuulee sen röhinä, koska se kuolee kumminkin kohta tyyli esimerkkinä. Niin sitten mä kerroin pointtini, että joo, että mä oon itse joskus polttanut röökiä, lopetin ja bla bla bla. Vittu, kun siitä tuli oikeasti ihan hirveä, että se juttu, jengi alkoi kirjoittaa tämän. Kun ei röökipolttoa on vaan niin helppo lopettaa, vittu, et sä et ymmärrä oikeesti. Mä kirjoitin sinne tälleen, että mä vedin röökiä. Mä vedin oikeasti röökiä, vittu, valehtelematta 14 vuotta, valehtelematta. Mä aloitin vittu 2013-vuotiaana röökinpolto ja mä lopetin sen joskus varmaan 26-vuotiaana tai jotain. Niin mä sanoin niinku, että mä lopetin seinää sen. Sitten oli silleen, joidenkin se on vaan helppoa, joidenkin ei. Mä sanoin, mun firepoltti oli 40 vuotta, lopetti tyyliin tälleen seinää. Et niinku, et, ja silloin, silloin ihminen, jolla on ollut hirveät nikat ja kaikki tälleen näin, niin se on vaan niinku päästä kiinni. Se on no, sitten halusta tota oikein. Tota mä meinaan niinku ihan oikeasti, että niinku, et, jos et sä pysty kontrolloida itteesi, niin mitä vittua sä muka voit saada aikaiseksi tässä elämässä? Et sä voi kontrolloida mitään muuta kuin itse. Sä et voi kontrolloida tätä yhteiskuntaa, sä et voi kontrolloida säätä. Ainut asia, mitä sä voit kontrolloida, on sun oma mieli ja oman käden toiminta. Ja jos sä oot ylipainoinen läskikasa, joka ei pysty lopettamaan, mitä sä pystyt tehdä, jos sä pystyt kontrolloida? Niin kun, ja oikeasti, niin kun, ja mikä se siinäkin on, että niin kun, nykyyhteiskunnassa on trendikästä loukkaantua. Se on trendikästä, se on buumi. No. Mennään someen, katsotaan jotain, missä sä voit suutta loukkaantua. Ja sit, dude, what the... mitä, niin ja mitä tästä, vittua? Ja tästä, kun sä otit tämän oikeasti tämän lihavuusasian esille, niin tästä oli hyvä, kun mä otin esille, kiitin niin kuin siitä, että kun... sairaanhoitaja, halusin tehdä erillisen videon, kiitin sitä sairaanhoitajaa erikseen vielä TikTok-videolla siitä ja annoin vielä palautteen sinne mestaan, että se sai sen mun asian etenee nopeasti ja tälleen. Niin kyseinen, siellä niin kuin, mä en muista oliko se sen videolla vai oliko se jossain toisella videolla, niin jengi kirjoitti, että noi terveyskeskukset täyttyvät aika paljon ylilihavilla ihmisillä, ja sellaisilla, joilla on joku kakkostyypin diabetes tai sitten on muuten jotain verenpainetautia tai jotain muut paskaa. Niin kuin, että lihavista ihmisistä ja sitten yksi mistä pitää sanoa, että aika paljon täyttyy myös niin luulosairaista ihan vitusti. Voin itse kyllä silloin, kun on vuosia takaperin, oli helvetin pahasti masentunut, niin mä kävin kaikkien vikojen takia kyllä. Mulla tuntui, että mulla oli aina jotain. Ja just tällaisten luulosairaiden takia, ei vittu, mulle tuli haava sormeen. Nyt mulla varmaan oikeasti syöpyy tää vittu, ja tää nivel lähtee tulehtuu tästä tosi pahasti, ja kohta murtuu varmaan koko käsi, ja kohta se joudutaan leikkaamaan. Ja kaikki tällaiset niin tosi yliampuva. Niin just kaikki tällaiset niin ylimääräiset, niin vittu sen takia ne on ne jonot täynnä. Niin kuin oikeasti. Mutta eihän Suomessa ole hirveän hyvä terveydenhuolto, ihan oikeasti. Koska te luulette, että Suomessa on hyvä. Nyt huonointa terveydenhuoltopalvelu, mä oon sanonut Suomessa, ja jokaisessa muussa maassa, missä mä oon käynyt, erittäin lukuisessa monessa maassa, on aina saanut parempaa. Ja halvempaa vielä. Kyllä. Että saa aina sanota, että Suomi on niin kuin paras maa, tai jotain tällaista, niin kuin se, että paras... Niin kuin, kuka sanoi noin? Onko se ihminen elänyt jossain muualla vai onko se vaan jotain slogania, mitä niinku niin. Sanotaan, te olette ihan hyvässä paikassa te suomalaiset, älkää lähtekö pois täältä. En oikein tiedä, mutta... Niin ja sitten kun mennään oikeasti mietitään, että jos saisit joku, tiedätkö, superjulkis, niin sähän saat sitä hoitoa saman tien, jos huomataan tai tälleen näin. Niin kuin et se, että niin kuin mietitään, että tuommoinen joku superjulkiskin, niin... Se on ihan samalla lailla, niin kuin me ollaan ihmisiä tässä näin. Niin mä oon niin kuin just sanonut tosta kanssa, että jos mulla tulisi mun naaman eteen joku superjulkis, että mä pääsisin juttelemaan sen kanssa, en mä ois sille silleen, wow. Mä ois sille, mä saan
mä jutellut ennenkin, niin juttelisin normaalisti, enkä mä sille, että hei, kirjoitat sä mulle nimmari. Kun, niin kuin, vaikka olisi kuinka niin kuin haipissa tai ylhäällä, niin kuin, kun mulla tulee tästä niin kuin mieleen kans, niin, esimerkiksi just tästä näytteleminen, tästä kaikesta, niin kuin, että minkä takia ihmisiä pidetään monessakin asiassa pohjalla, jos sä et ole esimerkiksi jotain, tai siis silleen, niin että ihmisille ei anneta välttämättä sellaista mahdollisuutta niin kuin asioissa. Esimerkiksi mietitään, mäkin luin just jonkun postauksen, kun joku oli kirjoittanut, niin siitä, että esimerkiksi elokuva-avustajat, niin kun ne menee siinä avustajan rooliin näyttelemään, niin kun ne on ihan nobodyja. Siis siinä voisi olla vaikka esimerkiksi siinä voisi olla semmoinen ihan vittu mielettömän lahjakas tyyppi, että siitä voisi tulla näyttelijä esimerkiksi. Sitä annetaan odotuttaa siellä. Se saattaa joutua odottaa, se ei saata saada vaikka siellä saisi syötävää, se ei saata saada syötävää ja sitä pidetään ihan vitun nobodyna. Ja sitten loppujen lopuksi, kun on saatu kuvaukset valmiiksi, niin se saattaa olla yksi, jota syytetään, että vittu kuvaukset meni ihan perseelle, että se avustaja teki ihan päin vittu asiat. Niin se, että, niin kuin, että minkä takia ihmisille ei vaan niin kuin anneta paremmin niin kuin mahdollisuuksia. Ja niin kuin just se, että, niin kuin, että Onko mä kerron Suomessakin sun, on mä voin vastata puhuttu, että tuohon. Koska ne ihmiset on korvattavissa, ne ei ole merkittäviä ja tärkeitä. Sä voit ottaa toisen ihmisen sen tilalle saman tien. Sitäkin sä odotat. Sitäkin sun palkka on pienempi. Jos sä et osaa mitään taitoa, sun palkka on se 10 euroa, 20 euroa tunne. Sun taito, sun tärkeys määrittää sun arvon, sun palkan. Niin se menee. Eli jos et sä osaa tehdä mitä, jos sä osaat jonkun taidon, mitä harvempi ihminen osaa, ja siinä on pienempi mahdollisuus ja vaikeampaa löytää korvaavaa ihmistä tekemään sitä tehtävää, niin silloin sun arvos nousee korkeammalle. Näin se menee. Eli jos sulla on pieni palkka, niin sä et osaa mitään, että sä oot tärkeä. Sun palkkas menee just sen sun arvos mukaan. Mä voin ottaa tuossa kadulta kuka tahansa muu ihminen tuohon sun tilalla saman tien. Sä tekee kaupan kassalla ja kauppa-alalla ja siivoojat sun muuta, niin kuka vittu lapsi osaa siivoa? Kuka lapsi osaa laittaa hyllyttää tavaroita? Lapsi osaa piip vittu, ei siinä me kauaa mitään tehdä. Aika helppo se on mennä tuohon ovelle seisomaan. Okei, sun täytyy olla ehkä vähän isompi kokoisempi, mutta meitä isokokoisia ihmisiä riittää. Sun ei tarvitse olla lihaksikas, sä oot vaan pitkään lihaa vaikka, niin sä voit mennä sen ovelle nojailemaan 10 euro tuntipalkalla. Ja tehdä, et se, sitä mä meinasinkin sillä, että ei tässä vartin hommassa ole mitään järkeä, että mä oon paljon arvokkaampi kuin tämä. Ja mä halusin tehdä itsestäni arvokkaamman, ja mä tein. Joo, mäkin hain nyt, mä hain silloin, ei ole juteltu pitkään aikaa, mä hain tuossa yhdessä vaiheessa noihin, mikä se on, casting film vai mikä se on se sovellus, niin mä hain sen, onko se Helsinki Casting, sen sovelluksen kautta, niin siinä on niinku tehty niinku samalla lailla kuin joku Facebookissa on profiili tai tällainen, niin sinne sä oot tehnyt niinku profiilin itsestäsi, missä sä kerrot itsestäsi ja kaikki tiedätkö pituudet, painot, kaikki tiedätkö tällaiset ja tiedot ja kuvat ja tälleen. Niin mä nyt viimeisen avustajajutun peruutin vaan ihan oikeasti sen takia, että ensinnäkin se peruuntui, se kuvausjuttu peruuntui, että se muuttui erilaiseksi konseptiksi. Ja sitten se palkkio tiputettiin pienemmäksi. Ja sitten toiseksi se, että se oli semmoinen avustajajuttu, että vittu, et sä tuu siinä ohjelmassa välttämättä niin kuin näkymään juuri ollenkaan. Että sä oot vaan siellä ihmismassa. Mä olen miettinyt siinä, että haluaisin mä vittu kuluttaa mun aikaa niin kuin oikeasti 8 tuntia tollaiseen. Että mä meen vaan johonkin satana ihmispaljouteen. En mä tiedä, niin kuin, että mua alkoi ahistaa jo ihan vitusti, koska nuo kaikki spottimainosjutut, nuo maikkarihommat on ollut makeita. Siinä on tyyli ehkä tsäkäle joku vähän alta 20 ihmistä. Ja sä teet julkiksen kanssa niin kuin yhdessä hommia, että sä oot itsekin siinä niin kuin esillä tai silleen. Niin se on ihan erilaista. Ja toi avustajahomma oli vähän silleen, että mä aloin miettiä, että mä sanoin jo suoraan niin kuin naisellekin, että en mä vittu tiedä, haluaisin mennä. Musta tuntuu, että mä en niin kuin oikeasti tee näitä enää näitä avustajajuttuja. Sitten jos on mahdollisuus päästä johonkin vaikka, että haetaan ei kokenut tai sellaista niin kuin johonkin pikkurooliin, mä haen sellaiseen mieluummin kuin oikeasti noihin avustajajuttuihin. En mä näe noissa jotenkin niin kuin mitään järkeä. Siis silleen, toki joku voi käydä niissä ja ajatella, että ehkä jonain päivänä. Mä pääsen niin kuin näyttelemään johonkin.
Se on totta kai, jos sä osaat ilmaisutaitoja niin tuoda hyvin esille niin siellä takahuoneella, mutta jos se on semmoinen paikka, missä sä et pääse, siellä on kielletty, että sä et saa jutella julkisten kanssa, sä et saa ottaa yhteiskuvia julkisten kanssa, sä oot vaan avustajana, sä et saa tehdä mitään ylimääräistä siellä. Miten sä tuot siellä vittu itseäsi millään tavalla esille? Mene tuonne noin vittu silleen, että menet johonkin kohtaakseen. Niin, sekin voi olla niin, en mä tiedä, jos et sä ikin ollut kuvauksissa näin, niin se... Saat sen kokemuksen, näet behind the screens, you know, tai behind the camera, you know, että se niin. Vähän semmoista ehkä voi olla siinä, mutta joo, toi on just se, että sä voit ottaa sinne taustajoukkoihin, sinne avustajan rooliin, kenet tahansa tuosta, niin kuin basically, niin. Että niin. Et, se vaan valitettavasti menee näin. Kyllä. Tuosta tuli muuten mieleen, kun puhuttiin tuosta röökin lopettamisesta sun muusta. Niin tota, jos sä sanot röökin polttajalle näin, sanotaan, että sä oot Tuomo röökin polttaja nyt, niin jos mä sanon sulle, että Tuomo, kai sä oot ihan vitun tyhmä, kun sä poltat röökiä, kai sä tiedät, että toi rööki tulee tappaa sut, sä haiset ihan vitun pahalle, ja me kaikki ajatellaan susta lievästi huonommin, koska sä oot röökin polttaja, ja toi on naurettavaa, sä oot vitun tyhmä. Tuomo ei suutu. Eikä kukaan muu ihminen, joka kuulee sen, ei suutu asiasta. Tuomokin sanoo, että ei tässä ole vittu mitään järkeä, mä vittu tapa itteeni tässä koko ajan. Minkä takia ylipaino on erilainen konsepti? Minkä takia röökiaskeissa on se varoittava merkki? Minkä takia paskassa, roskaruudessa, karkeissa, epäterveellisissä, transrasvaa sisältävissä tuotteissa? Miksei niissä ole? Missä sipsipussissa on, että hei, tää tekee susta lihavan läskipaskan? Varoitus. Niin. Minkä takia sä et voi niin. Sanoa läskille näin, että hei kai sä tiedät, sä vittu tyhmät, sä tapat itse tuon syömisellä ja mä ajatellaan susta vähän huonosti, koska sä selvästi ahmit ruokaa iltaisin ja sä narkkaat itse tuon dopamiin. Esimerkiksi niin, kuin, miksi? Hampurilaisessa, sori kun keskityt, mutta hampurilaisessa esimerkiksi, siellä voisi olla semmoinen joku kuva, että joku saa sydäniin. Ei, älä hampurilaista, älä dissaa, hampurilaisessa on pyhä asia, saatana. Ne kuuluu mun ruokavalioon. Ranskalaisiin sä saat laittaa sen. McFlurryin sä saat sen laittaa. Mutta McDonaldsin triplajuusto on sitä, ei jumalauta laiteta. Sen pitäisi olla meikään se hauiksi kokenut. Näihin hauiksi on työnnetty vittu. Triplajuusto on niin saatana monta kuule. Mun ainahan on heittänyt mulle monta kertaa, että sun pitäisi Tuomo mennä oikeasti brändää oma ketsuppimerkki. Mä oon ihan järkyttävä kuluttaa ketsuppi. Niin minäkin. Mä oon rakastanut. Se on sanonut, että vittu, sulla pitäisi olla sellainen möykyn ketsuppi. Ja sitten se sanoi, että vittu, lähetä Felixille niin kuin oikeasti, laita niille viestiin. Ne varmaan vittu lähtisi brändäämään. Niin kuin. Sitten se, mä sanoin, että se olisi varmaan vielä silleen, että möykyn ketsuppi sisältää 21 grammaa proteiinia. Dude, miksei tehdä herra isolaatti ketsuppia, hää? Dude. Ping! Vittu, jokainen kehon rakentaa vittu vetämässä nenää sitä saatana seuraavaksi tuolla. Pre-workout, mitä? Jengi on silleen, että hei, onko sun palkkari mukaan? Ei, mutta mulla on tätä ketsuppia tuosta aikaa. Mulla on tätä testotimoja möykyn ketsuppia. Joo, illalla laitan ne muijan pilluukin päälle, niin siinä saa pillun nuolemisesta proteiinia samalla. Ei vittu. Hyviä probiootteja. Niin kuin katsoit sen, sä oot kattonut sen punttikomediaa, vittu, kun siitä tuntut, että otettiin se ketsuppi-juttu. Ai niin, joo, niin oli muuten. Vittu, syö sitä ketsuppia, venättää. Se oli ihan hauska leffa, kyllä mä tykkäsin. Se oli, mä tykkäsin kyllä siitä kanssa. Kyllä mä tykkäsin. Että se pitää katsoa vähän silleen, että sitä ei pidä katsoa silleen vakavasti silleen, että voi vittu. No, mutta tiedätkö kuinka monta viestiä mä sain sillä, että hei, mä näin ton punttikomedian, mä haluan mennä nyt kilpailemaan. Mut siinä oli oikeesti, te olitte siinä yhdessä kohtauksessa, sinä kuvastettiin sua ja sitten tota, oliko se vatasta ja tällainen. Siinä kohti, kun te räiskitte jollain niillä pyssyillä, kun teillähän oli se yksi video, minkä te olette joskus YouTubeen, sä oot tehnyt Niilon kanssa, tehnyt ja kenen kanssa tehnyt, kun te kävitte räiskimässä. Joo. Siellä jossain. Ja niin, siinä oli pari sellaista kohtausta, mitä niin kuin, pystyi lukemaan, että oli niin kuin, viitattu niin kuin teihin, mutta sittenhän siinä oli, viitattiin aika paljon, ne esitti myös niitä, eikö ne vähän niin kuin Nyyssyksen veliksi esittänyt jollain tapaa ja tälleen. Siinä oli yhdistetty silloista Nyyssylä-veljestä
Ja sit siinä oli joku kohtaus, ootas nyt, että se oli vähän niin kuin miksattu tai semmoisia juttuja, sloganeita, videoista ja tapahtumista. Vitsi, kun mä nyt en muista, miten se meni. Melkein pitäisi katsoa uudestaan, koska siinä oli ihan hauskoja semmoisia niin kuin todella sisäpiirijuttuja, mitä ei niin kuin suurin osa edes niin kuin tajua, jotka katsoo se. Että sun täytyy olla vähän niin kuin yksi meistä skenen olijoista, jotka on niin kuin... Et mä en oikein tiedä, mistä ne on keksinyt niitä tai poiminut niitä, että niillä on joku on keksinyt tai on ollut sellainen tietäjä siellä mukana, että... Niin, mä tykkäsin kyllä siitä Mentulan roolista, kun se näytteli niin kuin uuttia periaatteessa. Se näytteli mun mielestä, siis se näytteli aivan helvetin hyvin. Ja sit se oli vielä älyttömän sellaisessa kireessä kunnossa, ja posket oikein lommollaan. Ja se mä tykkäsin ihan sikana siitä, että se sopi silleen niin kuin nenäpäähän. Mut mikä se oli se jätkä, jota se näyttelijä, jonka kanssa teit silloin sen podcasti, joka näytteli siinä Puntti-komediassa justiin. Niin, siltähän tulee siltä Elmeriltä, hän tulee, sehän nyt näyttelee siinä uudessa, missä Konsta Hietaset ja Markku Pullit ja kaikki, niin tulee suomalainen ensimmäinen kauhuleffa elokuvateattereihin. Okei. Okay. Siitähän nyt on ihan hemmetin kovat odotukset ilmeisesti siitä leffasta, että paljasta pintaa ja mitä kaikkea. Katoin se trailerisi. No itse asiassa me ollaan katsottu nyt suomalaisia elokuvia Mellun kanssa. Me ollaan aina Blockbustersista vuokrattu ja katsottu niitä. Niin me nauretaan aina sellainen, niin kuin, kaksi leffaa. Miehen työ ja Varasto ykkönen. Se on vitun hyvä. Joo, ne joo, molemmat. Miehen työ ja Varasto ykkönen, ne kertoo, että jos sä niin kuin haluat masentua suomalaiset päin, niin kato ne leffat. Siinä niin kuin se suomalainen masennus on niin tiivistetty, kuin millainen elämä voi Suomessa pahimmillaan olla. Meillä on niin paljon semmoisia sisäpiiri-slogan-vitsejä, just niin kuin, että ehkä ne on kaikki siellä toisessa firmassa ja sun muita juttuja, että se mitä siinä niin leffassa heitetään, niin me hoidetaan niitä koko ajan. Mutta ne on kaksi semmoista leffaa, niin kuin, että me niin kuin, jotenkin kun sä katot sen, niin ei tule ainakaan ikävä lähteä takaisin Suomeen. Joo, siis siinä on muutenkin siinä miehen työssä, siinä on mun mielestä se on hauska klippi, on se, kun se nainen käskee sen harjaa sen naisen hiuksi jalasta. Juu. Vittu, se on hyvä kohta. Mitä? Saat 200. 250. Okei. Meikäläinen on kerran yrittänyt myydä itteeni, joka kuulisi mun prostituutiohistoria. En. Okei, mä kerron tätä tarinaa. Mä en tiedä, onko mä kertonut tätä ikinä, mutta mä olin Espanjassa. Silloin, kun mä menin Espanjaan tapaan Doriani ja korona iski. Mä menin sinne hotelliin, tai kun mä saavun Espanjaan, niin avaan puhelimen lentotilasta, tiedätkö, ja Doriani tulee viesti vaan aluksi. Bling, bling, oh fuck. Bling, bling, seuraava viesti. Everything shut down. Bling, bling, hotels are shut down. Bling, bling, niin kuin mä olin siellä, oh fuck, tiedätkö, niin kuin kiva katsoa siihen lentokoneessa, just kun en ole päässyt ulos, niin kuin, että okei, nyt meni asiat vituiksi. Sen lennon aikana just mä menen lentokentälle ja katon. Mun lähtölento oli jo peruutettu siinä vaiheessa. Mä sanoin, no niin, sinne meni mun lento takaisin. Sitten mä katon uutisia siinä samaan aikaan, niin hotellit suljetaan, asiakkaat edetään pihaan. Mä sanoin, että okei, onkaan mulla hotelliakaan enää, tiedät sä? Asiat aika meni aika vituiksi. Mä pääsen hotellille ja ihmiset vaan lähtee pois. Sä, ihmiset pakkailee autoa ja lähtee autolla pois maasta, tiedät sä, karkuu sun muuta. Mä sanoin, oh my fucking god. Mä olin siinä isossa hienossa hotellissa. Meitä oli aluksi 3 ihmistä. Minä, sellainen saksalainen nainen, joku 50-vuotias, ja sitten joku 30-vuotias italialainen, ihan kaunis nainen. Se italialainen lähti tokan päivän jälkeen pois. Ja mä olin niinku 2 viikkoa vielä se hotelli siinä, jonka jälkeen mä en tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta mä olin sen saksalaisen naisen kanssa kahdestaan asiakkaina siellä hotellissa. Et mä voin kertoa, että niinku, vittu hotellit on niinku creepein mestoi, jos sä oot yksin siellä. Iso hotelli, niinku oikeasti. Mm-hmm. Allaspaikka tyhjä. Kaikki on tyhjä. Kaikki käytävät on tyhjiä. Mä menen aamupalapöytään. Siellä on 10-15 ihmistä henkilökuntaa. Jokainen on semmoisen aamupalatiskin takana. Tästä tulee hedelmiä. Ja tiedätkö, se on niin kuin palvelemassa sua. Siellä on 15 ihmistä palvelemassa meikäläistä yksin. Tiedätkö, silleen, vähän silleen, sitten sä menet sinne ruokasaliin, siellä ei ole ketään. Ja
Eli tämä tarina piti pohjustaa niin tämä tilanne. Ja tämä alkoi pikkuhiljaa flippaa ja saa niitä kiinni, sä et saa lähteä sen basically sieltä hotellista mihinkään, koska siellä on armeijat kadulla ja näin. Ja tota... Siellä oli se saksalainen nainen. Vitun ärsyttävä, koska silläkin oli luonnollisesti aika ahistava tilanne siinä, tiedätkö, päällä, että no mitä tässä tapahtuu, hän tuli lomalle ja luonnollisesti hän tuli heti hakea seuraa meikäläisessä, koska mä oon ainut toinen ihminen, jolla hän voi niinku jutella. Ja se niinku kriippi mua ihan vitusti, siis vitun ärsyttävä. Sitten se ei puhunut kunnolla englantia, meillä ei ole mitään yhteistä, niin kuin, miksi sä tuut tähän mun pöytään istumaan? Se niinku tulee, mä tuun tähän sun viereen pöytään, kun mä olen tässä kahdestaan. Mä sanoin, että no, voisin mä syödä tässä yksin rauhassakin, tiedätkö, nyt mun pitää, Ja se alkoi aistaa, se niin kuin sitten tuli, että kun meillä on all inclusive siinä, me kolme ruokaa illalla, se odottaa sen, niin kuin sen ravintolaosuuden edessä, niin milloin mä tuun, että me mennään kahdestaan samaan aikaan syömään. Mä yritin niin kuin aloin tehdä silleen, niin kuin, että mä olin silleen, niin kuin, että okei, mä menen mahdollisimman aikaisin, ennen kuin se tulee, ja mä tuun viime hetkellä. Se odotti siellä minua. Ja mä oon sanonut, god fucking damn it, niin kuin, että vittu, että niin kuin... No, sit se on niin kuin vitun ahistava se hetki siinä tiedä, se niin kuin, että mitään keskusteltavaa, vitun ahistavaa, mieluummin mä olisin puhelimella sellaisen, vaan laittaisin Instagram liven päälle tai jotain, se M on siinä ahistava. Se mä annan sen kysyä, haluatko sä viiniä, no mä sanon, no, joo, todellakin haluan viiniä, tilaa meille pullo, niin, tiedätkö, aina aloin juomaan sitä viiniä siinä vaan nopeasti, tiedätkö, ja... Sitten mä olin, että okei, tää on vitun ahistavaa, mä en tiedä yhtään, että kauan tää tilanne tulee kestää, kauan me ollaan täällä. Mä en tiedä, pääsekö pois maasta. Kaikki oli vitun epäselvää. Sitten mä olin vaan sellainen, että okei, no jos tää nainen haluaa mun seuraa, mä oon sinkkuna, just, mä olin just tuore sinkku. Tiedätkö? Mä olin vaan puhelimeen, translatorin laiton viesti, että jos sä haluat viettää mun kanssa aikaa, se on 200 € ja ei ole limittejä. Laitan silleen niin kuin viesti. Mä annan sen puhelimen sille, mä kirjoitan sen viesti, että 200 €, 250. Mä okei, 200 € mä saan joka ilta. Kyllä mä voin, niin kuin, mä otan vähän päihteitä ja viinaa. Tiedätkö? Kyllä se menee Viagraan vähän, tiedätkö? Mä katson sitä mun viestiä, mä sanon, okei. Sitten mä annan sen mun puhelimen sille mummolle. Nyt mä demonstroin, mä näyttelen sulle sen mummon reaktion. Tää on se reaktio, kun se lukee sen. Saa se puhelimen nyt lähtee. Se oli oikeesti tällaista, se kun puri ruutaa. Oli ihan sellainen, tiedätkö? Mä olin oli vaan, vittu, pysyinkö mä liikaa vai, mutta en mä nyt, toi ihan helvetin ruma toi nainen, niin kun, en mä nyt ollaan, niin kun, en mä voi alentaa mun hintaa kuitenkaan, mä oon niin komea ja kaikkea. Niin sitten se oli se, ei hän pysty, ei hänellä riitä rahaa, kun hänelläkin on varmaan vähän epäselvä tilanne, mitä tässä tulee tapahtumaan. Sitten mä olin vaan selvä, mä otin se viinipullon vaan, lähdin nousun pöydästä, otin mun ruuat ja lähdin vittu omaan huoneeseen syömään siinä vaan rauhassa. Kerran koitin itteni myydä, eikä vittu lähtöön, se ei kelvannut vanhalle mummolle. Yksinäiselle mummolle, isossa hotellissa, toisessa maassa. Ei kelvannut, mutta sehän jäi ihan roikkumaan. Mä lähdin sieltä hotellista ennen aikoja pois ja se oli se niinku, mihin sä meet, ota mut mukaan, tiedät, se oli niin paniikissa, niin kuin, että se epävarmassa tilanteessa, että ota mut mukaan, mä sanoin, en mä nyt kyllä ota sua mun Airbnbin mukaan, mä menin ihan rauhassa, tarjous oli, mutta sä et ottanut sitä. Ai vittu. Ei jumala ole. Ai jumala. On kyllä vittu hauska tarina. Ai saakeli. Joo. Mulla on toinen tarina. Mä voin... No kerro vaan. Vitsi, siis, mulla olisi niin paljon tarinoita tuolta reissulta, mutta ne on vähän sillä tavalla, että kuinka pitkälle tässä voi mennä tiedessä, koska toi oli level 1, että siellä olisi level 20 asti. Mutta mä pääsin, no, ollaan nyt realistisia, tiedätkö, no, sä oot testo, sä oot yksin siellä, kaikki on kiinni, mitä sä teet? Ollaan nyt, sä oot mies, sä oot sinkku. Kaikki on vähän niin kuin suljettu. Mitä sä teet siinä pisteessä? Kyllä me kaikki varmaan ajatellaan, että
huoriin. Tiedätkö, niin kuin, eikö se ole niin kuin ekana mielessä? eikö se ole vähän niin kuin, että se on muutakaan tekemistä, tiedätkö? Niin, kuin, niin et tai voi mennä... yrittää saada jostain jollain tavalla nainen. No kun et sä voi, kun ne on kaikki talo sisällä, ei kukaan uskalla pääse pois, joten sä oot vähän sillä niin kuin, että dude, nyt tarvii niin kuin, että, you know? niin tota... Yritit sä siellä talon sisällä olevia yhtään, ketä tarjoaa? Ei se ollut, en mä henkilökunta eikä silleen, mutta siis niinku, no sitä, no yritinkö mä yritin sitä, mä yritin sitä yhtä ainutta mummoa saatana, eikä sekään ole. Sitten olisi, sun olisi pitänyt olla silleen tälleen, katso tälleen näin. Eikö se mun strategia oli, kato, että mä myin itteeni 200 eurolla sille mummolle, niin sit mä voin ottaa 200 euron naista itselleni, tilaa itselleni omalle hotellihuoneeseen, tiedätkö, aluksi tehdään se työ, ja sitten tulee se hupi, tiedätkö, niin kuin, tää oli mun strategia siinä jutussa, mutta se ei niin kuin vaan, se työ osuisi siihen saamatta. Mä olin siellä, mä menin sinne yhteen Airbnb-kämppään sit sinne, semmoiseen vähän slummiin, tiedätkö, viettämään sitä mun loppuaikaa siellä. Se oli aika se oli aika persistä, kun ei ollut yhtään tiennyt, niin kuin, että milloin mä pääsen pois tästä maasta, onko mä vuoden, kuukauden, tiedätkö, kun kaikki oli niin epäselvää, kaikki oli ihan paniikissa. Ja mä menin sitten vähän semmoisen tosi halpaa slummiin, oottelemaan vaan niin kuin lisätietoja. En mä tiedä, voinko mä kertoa näitä tarinoita. Mä luulen, että tämä on... En mä viitto tiedä. Et sä voi alkaa kertoa tarinaa, ja sit sä et kerro sitä loppuun. Toi on kun sä antaisit, niin et sä lapselle tikkari, ja sit sä vetäisit sen vaan pois tälle, et sä saakkaan tätä. God damn, se oli kyllä niin. Kuinkohan pitkällä mä voin mennä näistä tarinoista? Mä vähän niinku mietin, että tässä olisikin. No, oli siellä, mä menin kerran sit, siellä slummissa kävelin. Oli vähän rauhoittunut tilanne, armeijat oli lähtenyt pois kadulta ja näin. Poltin paukkuja siinä ja käppäli. Ja... Sitten siellä oli niinku, mä olin ihan kassaa vielä siinä tilanteessa. Sitten se niinku vilkutteli mulle ikkunasta nainen sille, hoi! Tiedätkö, sä puhuu espanjaa. Hola! Joo, kyllä, täällä, hei, tuu tänne näin. Tiedätkö, mitään tekemistä, sä oot ollut muutenkin kämpänsä siellä. Mä olin siellä, että okei, katsotaan mitä tapahtuu, tiedätkö. Sitten sen, että joo, tuu tuosta ovesta sisään ylös, vaan rappusi, tuu tänne näin. No minähän menin. Poltin siinä paukutäkkiä lähin ja oh my fucking god. Sitten mä menen sinne kämpän sisään. Aikalaan saman tien, kun mä menin kämpän sisään, mä tajusin, että okei, tää nyt on jonkin sortin bordelli, tiedätkö, niin kuin, että punaiset valot ja näin. Et mä hiffasin niin kuin sen heti siinä. Ja siinä tulee se madame, se on vähän vanhempi rouva, tiedätkö, ja näin. Tulee sen, hei, että meillä on täällä kolme naista sulle ja en mä tiedä, se on 20 euroa tai jotain, mitä se oli, että se toi kalja, mutta tuossa on sulle pari kaljaa ja maksaa 20 ja tota, oottele tässä sohvalla näin, niin tota, tytöt tulee kohta esittäytyä itsensä ja sä voit sitten valita, kenet sä otat. Mä sanoin, no, all right, niin, okei, okay, no mä aloin zippaile kaljaa, sen, no fucking ei, että katsotaan, mitä tässä on tulossa. Dude, ensimmäinen tulee. Siis mun reaktio oli oikeasti, tiedätkö, että tulee tällä, että okei, okay, joo, no niin, nice. Ai sä oot ensimmäinen, okei. No joo, moi, okei. Seuraava, tiedätkö, niin kuin, se ei ollut ollenkaan sellainen, niin kuin, että tota mä haluun, vaan se, että tota kun pitäisi enemmänkin semmoinen tilanne. Seuraava tuli, taso vaan huonontuu, kun aiset niin kuin vaihtuu. Sitten tulee se maram, se kolmannen naisen jälkeen, no, kenet sä haluut? Mä sanoin, että vittu. Sitten mä vaan kelasin, tiedätkö, no, mä oon tästä pillusta jo maksettu kumminkin 20 ja mä oon kumminkin testo, niin kuin, että nyt se ensimmäinen siitä, tiedätkö, ja sehän vittu tuli rakastu muuhun se nainen siinä vaiheessa heti. Niin oli kyllä, no onneksi mä hirveämmin muista siitä hetkestä mitään, mutta sitten mä muistan sit sen hetken, kun mä asiat oli tapahtunut näin, mä pääsen pois. Ja mä palasin kadulle. Ja sit mä niinku mä tajuan, niinku sen mä sen, että mitä vittua tässä just äsken tapahtui? Mä vaan kävelin tässä kadulla ja yhtäkkiä, tiedätkö, ja näytti,
Ja sitten oli ihan hirveä. Oliko se silleen sit jointti uudelleen siinä huulessa? Ei, mä sanon röökiä. Tapahtuiko toi äsken? En mä enää jointtia polttanut. Mä sanoin sille naisille, että onko sun röökiä? Mä tarvin röökin tämän jälkeen. Niin kun, mä tarvin nyt vähän syöpää tähän tilanteeseen niin tasapainottaa tätä. En mä todellakaan palkitse itteni millään kannabiksella, vaan kyllä mä nyt itteni joudun satuttamaan tämän syöpäkäärylle. Stressipalkka. Koita unohtaa toi nyt. Oi voi voi. Se oli kyllä niin ihmeellistä aikaa se, kun se oli niin kuin hot zone, tiedätkö, se oli ydin, korona ydin, kun se oli tapahtunut. Siellä oli oikeasti armeijat kadulla ja tälleen. Se oli, mä kuvasin vähän YouTube-videoa, siinä ihmiset vähän näki kaikkea. Mä katsoin äijät jotain klippiä, kun mä mietin silloin, että ei vittu toi jätkää ihan hullu, silloin me ei niin kuin tunnettu. Joo. Ja tälleen näin, että tiedettiin kumminkin toisemme, mutta niin kuin mä katsoin videoa, että ei vittu, toi on tyhmää oikeasti, että toi kävelee tuolla noin, että vittu, kun tuolla on niin kuin täys lockdown, että tuolla ei saisi ollenkaan mennä missään tuolla kaduilla. Äijä vaan puhelimella tälleen, että täällä ei saisi varmaan kävellä, mutta en mua voisi vittu vähempää kiinnostaa tyyliin, että kävelee vaan ja kuvaa. Kela, mä menin Puerto Banuksen keskustaan, siellä missä on niin kuin miljonäärit ja Ferrarit ja Lambot ja vittu, kaikki tämmöiset pyörii. Mä olin siellä teppalin, ei ketään, ei vittu, ei ketään missään. Se oli niin kuin absurdia, tiedätkö, että mitä helvettiä. Musta tuntuu, että Jenkeissä ja Espanjassa varmaan toi vedetti oikeasti niin vitu överiksi, toi oikeasti toi koko korona. Paitsi Texasissa. Ei Texasissa ei tapahtunut mitään, kun jengillä on aseet. Ei sieltä yritetty tehdä lockdown, ei tiedä, sä, ei kaikki. En mä kyllä kelannut jäädä tähän, niin kuin, että Texasissa oli ihan kaikki auki. Et siinä kanssa nähtiin, tiedä, että se kontrolli sun muut. Et Australiahan oli pahimpia paikkoja, se oli ihan niin kuin, ja britit meni kans ihan överiksi. Mut sit taas Brasiliassa, joo, oli täälläkin vähän lockdowneja, mutta et sä näitä lukitse täällä. Näitä sä et lukitse täällä. Tää on Brasilia, tää ei oo mikään vitun Eurooppa, tiedätkö? Täällä sä et vedä. Se onnistui isoissa kaupungeissa, Sao Paulo, tiedätkö, ja yritykset, ja näin joudutaan lockdownia, mutta et sä tonne mene faveloihin, et sä mene tonne paikkoihin, tiedätkö, laittelee mitään, nyt mennään vittu kiinni. Et sä laita näitä sinne. Tää Brasilia, ihmiset on vapaita. Niin kuin esimerkiksi, jos mietitään niinku, käteinen tulee poistumaan kohta, me kaikki siirrytetään kohta ja vittu valtio pystyy kontrolloimaan, että pankkitilejä sun muita ja käteistä enää ole, koska ihmiset välttelee veroja sillä käteisellä. Brasiliassa ei tule lähteä käteinen moniin vuosiin, kymmeniin vuosiin, vaikka se muualta lähtee, niin Brasiliassa käteinen pyörii kyllä, koska ei täällä ole, tiedätkö, täällä asiat vähän eri tavalla. Tää on vähän niin kuin villilänsi, tää on vähän niin kuin luonto, tää on vähän semmoinen, tiedätkö. Mitä veikkaat Suomesta? Mä veikkaan vähän, että jos Suomessa olisi ollut samanlainen presidentti kuin aikanaan oli. Mä olen niin vitusti puhunut Kekkosesta, koska mä ylistän sitä presidenttinä vittu henkeä ja vereen. Se on ollut oikeasti varmaan vittu suomalaisista presidenteistä kautta aikoja kovimpia pressoja, jolla oli munaa joka asian suhteen. Niin vähän veikkaan, jos se olisi ollut presidenttinä. Niin ei varmaan täälläkään olisi vittu hössytetty ihan tolleen noin vittu ylidramaattisesti tosta koronasta, kun mitä niin kuin hössötettiin. Niin, no sehän on aika pitkälti ensimmäisen korruptoituneen huoran perässä, että sehän vittu veti hilloissa niin saatanan paljon, että nythän sä voi pystyä eläkkeelle sun muuten, niin kuin tästä. Sitähän niin. Se on. Tai kun ollaan nyt niin kuin, kyllä niin kuin, ketä kuoli, ei ketään. Ja niin. Kuinka paljon niitä jäi kiinni kaikista niistä feikattiin noita tartuntalukemia sun muita. Joku kuoli auto-onnettomuudessa, niin se merkattiin koronakuolemaksi sun muuta. Ja niin kuin se vaan näkyi ja kaikki sillä, että mentiin ottaa näytteitä ja ne oli negatiivisia, mutta sitten oma kantaan merkittiin positiivisena, koska ylemmältä tahdolta tullut käsky. Niin kuin ihan semmoisia, ja ne on tuossa näkyvillä ja jengi silti, no joo, mutta niin kuin, että voiko ihminen lampaampi enää olla, tiedät sä oikeasti. Mutta ihminen on, se on ihmisen piirin. Ihminen. Suurin osa ihmisistä on luonnostaan sitä, että ne ei ne halua ajatella omilla aivoilla. Ne haluaa vaan seurata, ne haluaa olla vaan, okei, me mennään tänne. Tiedätkö, ihminen on semmoinen massaeläin, jota pystyy helposti kontrolloida. Ja siellä on niitä erikoisia yksilöitä, sit, kun on niitä mustia lampaita, jotka sanoo valkoisille, että hei, me tonne. Että tämä on vaan valitettava semmoinen ihmisen piirre. Ja kyllä toi korona vaan niin kuin aika todisti aika vahvasti sen, niin kuin, että kuinka helposti se ihminen taipuu ja myöntäilee, että
jaetaan vittu ilmaisia ämpäreitä. No sä oot ilmaisen ämpäri, jos sä oot rokotte, sä oot donitsen. No nyt sä pääsit matkustamaan. Oo, mä pääsen matkustamaan sitten. Dude, mä olin matkustamassa ja mä joudun lopettamaan matkustamisen, koska mä en halunnut mennä sen lammaselämään. Ja se on ihan niin kuin, mä en tiedä, voiko toi, niin kuin, toi menee varmaan ihan uudestaankin läpi. Koska massa pelkää niin paljon, ihmiset pelkää niin paljon. Ihmiset pelkää kuolemaa niin paljon, koska ne ei elänyt vittu päivääkään. Mm. Se on, ja mä luulen, että tosta tulee varmaan kohta joku round two. Mutta mä luulen, että siihen tulee joku lisäys nyt. Että toi rokotus pyörii noita, mä vaan veikkaan, en mä tiedä yhtään itse, mutta mä vaan veikkaan, että sieltä tulee joku varmaan tässä, en tiedä. Varmaan ensi vuonna sitten lähtee taas. En tiedä, vittu, toi on kyllä niin pitu pelleä, että oikeasti tuohon lammastouhun. Mä en muistan, kun jossain duuneissakin oli. En rupea nyt erityisemmin kertoilemaan häijän kanssa, jos just juttelee WhatsAppin kautta, niin voin kertoa, mutta jos nyt rupea kertoilemaan. Muun muassa saattoi olla järkkäri aikoinakin vähän jotain hommia. Niin kuin, juttuja niin kuin silleen, että mä vähän katsoin ton vittu koronan kohan läpi sormia, että mua kiinnostanut vittuunkaan koko korona niin kuin ihan oikeasti. Siis kun toi on tommoset ylenpaattista vittu hössötystä. Mullakin oli se korona, mulla oli ensimmäisen aallon aikana, mä en käynyt testeissä, mulla oli aika 100% varmasti se silloin. Sitten mulle tuli sen jälkeen, kun tuli toka aalto, kun se oli joka aallon aikana, niin vittu mulla oli se ainakin 3 kertaa. Ja mä tein niin kuin silloin ne testit, että mulla oli niin kuin mä kävin yhden kerran sen testi antamassa jossain saatana Malmi, ja siihen aikaan oli parisuhteessa ihmisen kanssa, jolla oli niinku skidi, ettei saanut tulla oikeasti kipeäksi eikä mitään. Ne oli vähän sen takia pakko, niinku, että niin kävin silloin vittu antaa oikeasti niinku ton testi jossain tuolla hirveässä satana 30 asteen pakkasessa, meni Malmin lentokentälle, vittu kävi siellä tekemään sen testin, kunnon testin, että saisit sen todistuksen siitä ja tälleen näin. Ja sitten meillä oli jossain vaiheessa, mä muistan, pitikö mun käydä uudemman, kävinkö mä uudemman kerran sitten antaa sen. Joo, mä taisin käydä uudemman kerran antaa Peijaksessa vai missä mä kävin, kato kun vittu, että päästiin Broidinkaan radalle. Kato, kun se oli tietyn aikaa, kun se oli voimassa, piti käydä se joku toinen testi antaa, niin sitten sait sen jonkun, mä en muista mikä siinä oli se systeemi, niin sitten sait sen koodin niin kuin sinne sun puhelimeen kannan kautta, että sä pystyit näyttämään, kun järkkärit sitten luki sen jotenkin sen viivakoodin, niin vittu oli hyvä. Me käytiin Broidin kanssa, päästiin dokaamaan, se oli niin vitun tarkkaa niin kuin ravintoloissakin, niin, kuin niin naurettava. Eipä paljon noissa ravintolassa hirveästi kyselty. Joo, siis sehän pahin asiahan tuossa on se, kuinka paljon se jakoi ihmiset kahtia. Se teki 2 tasoa, se veti rajaviivan. On ne lampaat ja oli ne leijonat niin sanotusti. Ja kyllä. Se oli ikävää, koska se jakoi perheet, parisuhteet, kaverisuhteet, työpaikat. Se jakoi niin pahasti. Kahtia. Niin kuin, kuinka moni ihmisen parisuuden meni, niin saattoi olla oikeasti todellinen rakkaus, vaikka lapsia sun muita. Ja toinen ihminen vaan niin paljon pelkäsi sitä satua. Ja toinen ihminen oli taas ehkä vähän osa saattaa ehkä omilaivoilla ja se rikkoi sitten. Niin kuin, näin, tämä oli se kaikista ikävin asia mun mielestä, että se ihmisten ahneus, vallanhimo, jakoi koko planeetan kahtia, perheet, ystävät, rakkauden. Se on mun mielestä niin kuin... Joo, ja siis paskaa, niin kuin, ja mullekin yritti niin moni, yritti mua niin kuin, saada ottaa sen rokotteen. Yritti ylipuhua mua siihen, ja niin kuin, et, kiitos, että en käynyt ottamassa rokotusta, ja ole hyvä vaan teille, jotka olette käyneet. Toivon, että teillä on ihan... paremmin mieli ja keho, ne toimii ihan normaalisti, jos olette käyneet ottaa 150 rokotetta. Aika monille on tullut niistä rokotteista aika paljon paskaa, mutta voin sanoa ihan suurella ylpeydellä, että en ottanut yhtäkään vitun rokotetta ja olen siitä aivan helvetin iloinen ja ylpeä. Ja kuoliko minun takia hyvin monta ihmistä? Varmaan miljoona. Varmaan miljoona suomalaista kuoli. Vitun tuomo oikeasti nyt. Jep.
Jep. Et niinku mä niinku mua enemmänkin suututtaa ja raivostuttaa ne ihmiset, jotka mulle tuputti sitä, että käy ottaa se rokote ja yritti ylipuhua. Niin voin sanoa, että se on teidän osalta tullut aika vitu sairasta. Että ei niinku mitään. Et terveiset vaan sinne, jos satutte katsomaan tätä podcast-jaksoa. Niin, tai vaikka katsoin sitä kommenttikenttää siinä mun Espanjan YouTube-videossa, kuinka jengi sanoi kaikki, että kovat äijät treenaa näinä aikoina himassaan, ja kyllä noita suomalaisia ammattilaiskehorakentajia, mahdollisesti tuo Tampereen suunnalta joku kaljupää ehkä, oli kans hirveästi veti slogan, että nyt vittu olkaa aikuisia, nyt miettikää oikeasti tuota omaa käytöstä, ja treenatkaa nyt sitten kotona tämä aikajakso. No, aika nopeasti se selkäranka poikkesi niiltäkin sankareilta. Että kuinka moni, joka haukkuu meikäläistä, kivitti meikäläistä sitten Espanjan reissusta, niin kuinka moni teistä oikeasti elisettiin täysin niiden ohjeiden mukaisesti. Että se oli vain sitä lampaan pelkohuutoa siinä, basically, niin kuin, että se oli tosi surullinen. Mulla oli yksi juttu, mistä mä halusin heittää settiin, mutta se ei liittynyt tähän varsinaisesti. Mistä me puhuttiin? Mistä sä puhut äsken? Niistä rokotteista, ja sitten oli joku toinen juttu, mitä... Olikohan se siihen liittyen, kun mä lähetin terveisiin niin kuin katsojille, ja sä puhuit kommenteista jotain? Että espanjalainen. No, ei. Vitsi, mulla on joku juttu tuohon. Se ei ihan liittynyt täysin tähän aiheeseen. Se oli vähän niin kuin toinen aihe, mistä mä halusin, mihin mä halusin siirtyä tästä vitu koronassa seuraavaksi. Voi vittu. Mutta se unohti. Ehkä se tulee kohta, mutta joo, se oli kyllä naurettavaa aikaa, mutta ehkä se nyt on kuitenkin pieni juttu siinä mielessä, että no, ehkä meillä on kohta kolmas maailmansota tässä, ja sitten ihmisiä oikeasti kuolee. Ja sekin on se, jo. No niin, mutta sehän olikin läppä siinä, että siinä vaiheessa, kun oikea ongelma syntyy, sota, Putin tuli, koko maailma lopetti sen hyssytyksen, kun tuli oikein. Niin, et niin. Minkä takia, että aina jos niin kun on helpot ajat, niin sitten valitetaan, että no nyt on liikennemerkit on kuule ihan väärän väriset, että siinä voidaan erottaa, onko mies vai nainen, miksei meillä ole sateenkaaren värisiä juttuja tuolla, minkä takia meillä on transjutut, ja sitten meillä on tämmöinen juttu, ja sitten niin kun, mut sit kun tulee oikea ongelma, ei noista valiteta. Ei valitettu, niin kuin, jos meitä 80 vuotta takapäin, ei valitettu syömishäiriöstä tai ylipainosta tai jostain mielenterveysongelmista. Ei niistä valitettu, koska ei niitä ollut, koska oli oikeasti vaikeat ajat ja ne heikot kuoli pois. Mutta mietittää, mun on pakko tää sanoa, kun sä otit just tuon transjutun ja noin. Mun on pakko tähän väliin heittää just siihen liittyvä, kun puhuttiin silloin, kun oli Niilot ja oliko se Kohosta ja ketä siinä oli siinä, kun puhuttiin siitä nimenvaihdoshommasta. juteltiin justiin kaverin kanssa puhuttiin niin kuin testosteronin korkeasta noususta ja siitä, että jos on liian korkealla tai liian matalalla tai voi kynoja ja muuta. Ja sitten brändi heitti, että vittu, että perät vähän AI-tä ja letroja siihen. Niin mä sanoin, tai letroja sulla on, niin vedät niitä letroja. Sitten mä olisin, että vittu letroja vedä, niin vittu muna ei enää toimi satanassa. Mutta sitten sä voit tehdä sen saman, että sä voit väliaikaisesti vaihtaa nimes vaikka. Mä sanoin, niin esimerkiksi Tiinaksi tai Tuomiinaksi tai joksikuksi. Mä sanoin, sitten sanoin, että mieti nyt oikeasti naisia, jotka on saunassa. Ja sitten sinne tulee vaikka vittu karvonen äijä. Ja se oikea nimi on vaikka Toni, ja sit se esittää itse, moro, mä oon Tiina. Niin kuin silleen, että niiden reaktio on silleen varmaan, että ne menee ihan paniikki. Mutta mieti, kun äijät on niin kuin oikeasti saunassa. Sitten tulee sellainen povipommi muu, ja sillä on ihan vittu mielettömät hinkit, ja viimeisen päälle kaikki huulat laitettu, ja sellainen viimeisen päälle se tulee sinne silleen, moro kaikki, mä oon sit tänään Petri. Silleen, äijät on varmaan siellä silleen, ja sitten on silleen, voinko mä oikeasti reagoida tälleen, tällä tavalla, tuohon Petriin? Joo, ei kukaan mies siinä vaiheessa mieti sen, onkohan toi oikeasti mies. Toikin, niin kuin, niin, jos me mietit, puhutaan tuosta aiheesta siellä, niin kuin, ja mä haluaisin teittää tähän aluksen, mun mielestä transut on vitu jees, niin kuin, joo, ei mullakaan mitään näin, seksuaalisuutta, siis, mitään vastaa näin, tai tälleen. Näin. Jätetään se, että se, että jos se on joku transnainen ja näin, niin I cheer for you, girl. Mutta jätetään se. Nyt leikitään sitä, kun... Tää puhutaan siitä, kun...
ihmiset nytten, tätä ei hirveästi ole Suomessa ilmeisesti kuitenkaan, vaan ehkä enemmän saa Amerikassa, missä niin kuin halutaan, nimenomaan se trendi on loukkaantuminen, ja nyt loukkaannutaan omasta sukupuolestakin, että, niin kuin, että tyydet, sä loukkaannutaan jo omasta sukupuolesta, kertoo aika paljon, kuinka hyvää suuntaan tämä yhteiskunta on menossa ja näin, mutta niin kuin, jos joku kuvittelee, että niin kuin mä, se on söpöä ja tosi suloista, kun lapset usko joulupukkiin. Eikö niin? Se on, hei, no niin, joo, joulupukki tuli, no niin, se on sulasta. Eikö toi vähän sama? No joo, sä oot tyttö nyt, niin kuin, että mä ymmärrän, että lapset leikkii näitä mielikuvitusleikkejä, ja se on tosi sulosta, ja me ollaan näin, ja sit kun ne lapset on 7 vanhoja, 6 vanhoja, niin me kerrotaan niille, hei, okei, toi oli hauska leikki, mutta tää on oikea maailma. Joulupukkia ei ole olemassa, tuolla tapahtuu Lähi-idässä, lapsia tapetaan nyt, ja asiat on menee nyt näin, tiedät. Tämä on oikea maailma. Nyt loppuu toi fantasialeikki. Miksei näille ihmisille, jotka kuvittelee olevansa jotain, ei, mä oon oikeasti mies, niin kuin, miksi meidän täysjärkisten pitäisi leikkiä sitä fantasialeikkiä? Tai niin kuin, että mietitään nyt sitä ihan oikeasti, että mä oon nyt silleen, mä oon itse asiassa nainen. Ja kaikki te, jotka olette tämän kannalla, joo, Timo on nainen. Ja pitäisikö kaikkien leikkiä tätä mielikuvitusleikkiä mukana? Oh, hei, mä tajusin just, että herra jestas, että eihän mulla ole tullut menkkoja, mulla on menkat myöhässä. Mä oon raskaana ja nyt mun täytyy mennä sairaalaan ja tehkää mulle raskaustesti. Ja pitäisikö siellä sairaalassa niiden aikuisten ihmisten leikkiä tätä mielikuvitusleikkiä? No niin, tehästi, mulla on raskaustesti. Dude. Ja ihmiset on oikeasti näin kehitysvammaisia. Siis ihan oikeasti, toi on kehitysvamma. Sun aivot ei ole kehittynyt 5-vuotiaasta pidemmälle, koska sä elät tuollaisessa fantasiamaailmassa. It's kind of fucked up. Yeah. Mutta mietin kanssa tätä, että voikohan tässä olla niinku yhteys? Ne ihmiset, jotka rokotettiin, niin niiden ja nyt ne luulee olevansa tyttöjä tai poikia. Onko jokainen sellainen, niinku, joka kuvittelee olevansa toista sukupuolta? Ehkä me vaan rokotetaan. Ehkä jokainen niistä on käynyt ottaa sen rokotuksen. Ja niin, niin kuin, se on vaan sivuvaikutus siitä tai jotain. Mut minkä takia, kun mietitään, että virtuaalimaailma on kehitetty. Virtuaalimaailma on kehitetty ihan vitusti. Mä katsoin itse asiassa yhtä sellaista Amazon Prime, mä en muista, oliko se sarja nimi Unseen. Helvetin hyvä semmoinen komediallinen sarja. Mutta siinä on silleen niin, että ihminen on esimerkiksi tekemässä vaikka kuolemaa. Ja sulla on rahaa sijoittaa. Niin sun kaikki tietoisuus, sun pää poltetaan irti, sun tietoisuus siirretään kovalevylle. Ja sä elät virtuaalimaailmassa, jatkat sitä elämää, että se on sun taivassa. Sä voit valita, kuolet sä luonnollisella tavalla vai haluat sä mennä niinku virtuaalitaivaaseen. Hetkonen, onks mä nähnyt jonkun? Vai olisiko se ollut jakso Black Mirrori tai jotain, jos se oli vähän saman kautta? Black Mirroriskin voi olla, että siinä on ollut samanlainen. Mut niinku just toi, että kun meillä on niin kehittynyt tekoäly ja kaikki, miksi me ei voida vaan, niin kuin, että meillä on joku tietsä, virtuaali, vaikka käytännössä sänky, niin sä meet nojaa, sit sä laitat tietsä, jutun päähän, ja sä voit siellä virtuaalimaailmassa sanoa, kaikki näyttää ihan ihmisiltä, sä voit mennä, sä voit panna, sä voit tehdä mitä, sä et satuta ketään, koska se on vaan sitä maailmaa, se on vähän niin kuin peliä. Sä voit siellä vaikka olla se nainen. Sitä kutsu, se ei, jos Tuomo, sä oot missä? Sen nimi on GTA Vitone. Niin, mutta sä ymmärrät niinku mun pointin. Niin. Niin, no miksi? No siis ollaan siinä, että se pitää tuntea se. Miksi ei voi olla niin kehitetty tekoäly, vaikka vittu kypärä, että sä tunnet kaikki, tiedätkö, mitä sä teet siellä pelissä. Kaikki tulee sähköimpulssimaisesti, sä tunnet kaiken, niin kuin sä koet sen kaiken. Prime tuli itse asiassa tähän liittyvä justiin, vähän tuohon GTA, mitä sä puhuit, niin tehtiin sen tyylinen, tehtiin TV-sarja, missä niillä on tollainen, ne on niin kuin pelin sisällä. Ja se on aivan vittu makea sarja, niin siinä on just ne kokee, ne tuntee, kun ne tulee sieltä maailmasta pois, niin niillä on oikeasti kaikki vittu, jos ne on saanut iskua tai tälleen, niin sä voit kuolla siellä virtuaalimaailmassa, jos sä kuolet siellä virtuaalimaailmassa, kuolet oikeastikin. Niin kuin.
että se vaikuttaa niin voimakkaasti. Sä tunnet kaikki niin kuin iskut, kaikki niin kuin mitä sä saat kehoa, sulle tulee mustelmia ja kaikkea, jos sä kamppailet siellä tai jotain. Eikö se ole siistipä, jos se ei tapahtuisi? Tiedätkö, mitä mä haluaisin aluksi, että joku ampuisi mua? Että se niin kuin, ei korreloi oikeassa maailmaa. Niin. Ammu, katsotaan kaadunkuja, kantolla, tiedätkö? Ihan pakko. Siis, mä lähtisin tekemään kaikkea tällaista tyhmää varmaan niin kuin siinä vaiheessa, niin kuin mitä peruuttamatonta. Mutta joo, toi on kyllä toi, en tiedä kuinka pitkälle tai kuinka nopeasti tekoäly ja tieto niin kuin pystyy mennä. Tiedätkö, mitä mä veikkaan, että tässä on yksi, tai hakkereiden suuri avain kaikkeen. Koska siinä kohti, kun se olisi tuolla tuolla niin kuin pelimaailmassa, niin jos siellä pääsisikin, että sä siirrät oikeasta maailmasta oikeat rahaa, ja sulla on virtuaalirahaa, niin se pääsisitkin venkslaille, joku hakkeri pääsisi venkslaille sitä sun rahaa silleen, että sä sais sen niin kuin täällä oikeassa maailmassa, että se käyttöön. Mä veikkaan, että sen takia tuohon ei varmaan tietyllä tavalla ole lähetty, koska mä veikkaan, että jos pelätään, että hakkerit ottaa ton vitu, että sä haltuu ton homma. Kyllä toi tulee varmaan, mutta mistä sä Tuoma tiedät, ettei me tällä hetkellä olla siinä pelissä? Mä oon epäillyt sitä pitkään aikaa. Mä oon puhunutkin tästä jo monesti niin kuin monen ihmisen kanssa. Koska mä oon miettinyt aina sitä, mä oon ajatellut myös aina silleen, että me ollaan yhden vitun ison kuplan sisällä kaikki. Ja meitä ohjaa tuolla. Me ollaan joko itse avaruusolio, että menee niin oikeasti tosiaan. Entäs jos, ja nyt jokainen kuuntelee ja tekee tämän saman, mitä mä just kerron, koska ne kaikki ohjaa, Timo tajustan, mäkin haluan päästä. Jos haluat päästä niin kuin tässä pelissä main-menuun ja päästä niin kuin pois ja niin kuin hyppää takaisin sinne sun oikeaan elämään, että main-menuun, niin sun täytyy ottaa oikea ja vasen peukalo ja tukee yhtenäisesti ne sun perseeseen, niin se main-menu alkaa. Nyt jokainen on silleen, Suomesta katosi yhtäkin 10 000 ihmistä, kaikki vaan niin kuin plop, katosi vaan. Kaikki tuki peukalo perseeseen pääs reset. Reset game. Ei, mutta siis kyllä, siis tästä on se yksi äijä on, mä en muista mikä sen ukon nimi on, se 1-2 katos. Oota. Mä kysyn sulta, meillä meni aika yli, pitääkö sun mennä tai onko meillä joku aikalimiitti? Voidaan me vähän aikaa ottaa okay, vielä, se on joku 10-15 minuuttia. Yeah. Niin mä en muista sen, sä tiedät itsekin sen somevaikuttajatyypin, siis se on tämmöinen, se on joku tällainen jenkkiläinen, mä muistan vittu mentalisti juttu ja kaikkea tekee. Se pukeutuu, se on aina sellainen niin kuin Matrix-mäinen takki. Ja sitten sillä on sellaiset mustat aurinkolasit päässä, kaljupäinen kaveri, vähän sellainen meksikolaisen näköinen. Niin se on just puhunut tästä, että tämä koko maailma on, niin kuin, tämä on ihan Matrixia tämä kaikki. Että sehän on niin kuin selittänyt, ja sitten kun se selitti sen perinpohjaisesti, kun se oli yhtäkkiä siitä äijästä alkoi katoamaan niin kuin juttuja, kun se oli vaan niin kuin somesta, että sitten ei niinku kuulunutkaan tai tälle. Että sehän niinku, sehän justi, mä oon ite ajatellut silleen niin, että Stephen Kingiltä, kun sulle tuli aikanaan, mikä vittu sen sarjan, Under the Downs oli se sarjan nimi. Se oli sarja, niin oli sellainen, se kuvun sisällä, jumittu sinne kuvun sisällä. Ja niitä piti tulla, se oli tietty raja, niitä piti tulla keskenään toistensakaan toimeen. Niin mä oon ajatellut silleen, että niin kuin Springsfieldin niin Simpsonit-moviissa, niin mistä tulee se kupu, niin mä oon ajatellut just silleen, että mä voisin niin nähdä, että me ollaan just niitä vittu. Meillä oli se kupu silloin Suomessa, Uusimaa. Mä olin kuvun sisällä, muistat sä? No silloin kun korona tuli, niin sit blokattiin, että et saa lähteä, että sit oli poliisit ja sotilaspoliisit blokkaili teitä ja kysyttiin, mitä varten sä oot menossa pois. Ei kun niin oli, joo, niin. Mä olin kuvun sisällä. Mä karkasin kuvusta. Mutta mä ajattelin, että tää on niinku sellaista niinku aika pitkälti, että joko me ollaan itse niitä, kun aina mietitään, onko ufoja olemassa, joko me ollaan itse niitä avaruusolioita, ja me ollaan tuolla jossain satana aluksessa, jossain sängyssä, piuhat päässä, ja katsotaan, millaista tämä elämä on niin kuin oikeasti tällaisessa muodossa ja millaista täällä on. Ja sitten täällä saattaa olla oikeasti niitä oikeita ihmisiä, mutta me ollaan sitten osa meistä on niitä avaruusolioita, että me tehdään tutkimusta täällä näin. Tai sitten me ollaan niitä semmoisia
vittu hamstereita, mitä ne kattoo tuolla ohjaajalle. Tuomo on tänään syönyt vähän, nyt laitetaan, painetaan tappiin tuolta, Tuomo syö tänään 5000 kaloria. Timolle laitetaan tänään vähän enemmän, Timo voisi syödä ehkä 10 000 tänään, Timo voisi tankkaa. Niin kuin mä niin kuin, tiedät sen, voisin niin kuvitella, tiedätkö, menee ja tiedä. Tiedätkö, tässä oli hauska, että sä tiedät tämän ihan vitun masterpiece-sarja, tämä Rick and Morty. Niin siinä niillä oli sellainen peli, että ne meni johonkin pelihalliin. Ja sit se aloitti sen pelin, sit se meni laittoi tuli joku sirun päähän, sit se niinku hyppäsi ja alkoi elämä alusta. Ja se eli sitä elämää, tuli joku 20 vuotta, sit se kuoli yhtäkkiä. Ja sit palaa sille, what the fuck happened? Oh, you got pretty well, you lived like 20 years. Ja niinku sit se vaan, mitä vittua, eikö toi ollut oikeasti elämä? Niinku, se loksahti. Toi on hauska juttu, mut mulle on tapahtunut toi. Kun mä tein 5-MeO-MDMT yhden kerran. Mä oon tehnyt sen siis 15, 16, 17 kertaa. Mut yhden kerran, kun mä tein sen, niin mä olin niin pitkään siellä, että mä olin unohtanut tämän maailman. Siis ihan oikeasti. Mä olin siis, kun se aika ei ole siellä aikaa, että sä et voi saada 10-20 vuotta tai mitään, mut se aika siellä, sitä ei ole, siellä ei ole aikaa. Mut mä olin siinä niin pitkään ja tapahtui niin paljon. Mä unohdin tämän kokonaan tämän maailman. Ihan kokonaan. Ja kun mä tulin backiin, tiedätkö, sit aluksi aukes silmät, sit yhtäkkiä mä tunsin niin kuin maanvetoa, vaan niin kuin pamahti, että mä aluksi aukes silmät, mä olisin, mitä vittua. Sit tush tapahtui, aah, nyt mä tunnen maanvetovoima, kädet pamahti. Ja sä oot tosi väsynyt, sä et jaksa liikuttaa, kun maanvetovoima liimaa, sit maahan, sitten pikkuhiljaa sä saat niinku kehon takaisin sieltä, sä tuut. Sitten kaikki sanoo, no, mitä meni? Sä oot silleen, että sit sä alat muistamaan asiat. Niin kuin, ai niin, mä oon Timo, mä oon Suomessa. Niin kuin, sit sä alkoi niin tulee backiin. Se oli varmaan yksi rankimpia semmosia niinku kokemuksia. Silleen, niin kuin, mä muistan vähän flippaa. En flippannut paljon, mutta mä olisin niin mellulle sit sanoin jossain vaiheessa, että mä olin siellä aika pitkään. Niin kuin, et, ja mä en enää muistanut tätä, mä en muistanut sua tai ketään enää, että mä olin siellä toisessa puolessa, tiedätkö? Ja se oli niin kuin, varmaan yksi rankimpia semmoisia niin kuin psykedelikokemuksia. Ja mulla on niin kuin lukemattomia psykedelikokemuksia, mutta se oli niin kuin se, kun kaikissa muissa jollain pienellä tasolla mä hiffaan, missä mä oon, tai että kuka mä oon. Mutta siellä mä olin jo unohtanut. Niin kun se luuppi oli niin pitkä. Onko toi kokemus kirjaimellisesti se, että sä oot vähän niin kuin periaatteessa, sä oot kehosta irtaantuneena ja sä oot vähän niin kuin periaatteessa rajan toisella puolella periaatteessa vähän niin kuin. Ja mä oon käynyt yhden kerran rajan, ainakin tietoisesti rajan toisella puolella. Ja se oli mun 5 tyrän leikkaus, jossa mä oikeasti mun elämä oli ihan paskaa silloin, mä halusin kuolla. Mä lähdin siihen leikkaukseen ihan kuolemaan. Mä toivon, että mä kuolen sen leikkauksessa. Ja siellä tuli mua ja just yksi tuttu sitten mua niin kuin vastaan. Kun mä heräsin siitä, mä mietin, vittu, mutta toi on ollut unta, ei toi voi olla totta. Vittu, että, niin kuin, että, mä muistan sen ihan selkeästi vielä. Mä näin sellaisen tosi kirkkaan valon, semmoisen niinku, mitä mä selittäisin, siis ihan kuin tiedätkö auton niinku valoissa silleen, tiedätkö naaman lähellä silleen tosi niinku vittu kunnon halogeeni lamppu ja silleen ihan kuin olisi niinku törkeä isot ovet niinku auki tälleen näin ja sit siihen seisoo se tyyppi ja sit tulee vaan se tälleen ja sanoo vaan, että Tuomo, ei ole vielä sun aika, mene takaisin. Mä oon itse asiassa tuon saman jutun mä oon kuullut mun kaverilta, joka oli koomassa monta kuukautta. Niin se sanoi, että se oli, että mä kysyin, miltä se tuntui, niin se sanoi, että se oli uni, joka ei loppunut ikinä. Ja se oli jatkuva sellainen polku, sen kirkas polku, että se vaan käveli sellaista pitkää valoa oveen päin, tiedätkö. Ja se yritti päästä sinne koko ajan ja se ei ikinä päässyt sinne, että se vaan niin meni eteenpäin samaan aikaan, kun se kulki itse eteenpäin. Ja sitten sieltä tuli koko ajan asioita vastaan, jotain hahmoja, henkilöitä, joita sä ikin tuntenutkaan ja niin ohjaa se puhuja.
Näin, ja sitten se Mulla ihminen tuli pääsi yksi sinne. henkilö sieltä vastaan ja mä olin siinä niinku ihan mä olin siinä niinku ovilla ihan että mä olin luovuttamassa, mutta se sanoi vaan, että tuolla on ihan oikeasti. Ei ole vielä sun aika. Mene takaisin. Niinku. Ja mä muistan, muistaakseni vielä, että se ei tuntunut musta miltä. Mä muistan sen vieläkin. Ei tuntunut musta niinku miltään, kun mä olin siinä. Kun jengi kun näkee, että on silleen, että kun ne herää, sä oot, vitsi mikä. Musta se oli silleen, että vittu on paska. Ja kun mä pääsin sitten siihen takaisin, siihen paska, sen hetkisen paska-elämä. Mä olin, että vittu mitä paskaa, vittu. Mulla on käynyt Että toi mä olisin monta halunnut niinku. kertaa siis noissa psykedeelijutuissa, kun tulee back ja sitten sellainen, että ai niin tää. Niin, toi on käynyt vittu monta kertaa. Se, vähän sellainen masentunut juttu, niin kuin, että no voi vittu. Niin kuin, joo. Joo, sama kuin sä näet jonkun tosi semmoisen, tiedätkö, unen, kun uni ei osattu. Mä just puhuin traumaperäisyydestä hiljattain, kun mä tein sen yhdelle toiselle kanavalle. Puhun ihmismielestä paljon, niin mä otin tähän yhteen hypnotisoijaa tunnettuun henkilöä yhteyttä. Tota, niin välillä jutellut ja ottanut joskus se valmennuskurssipakettiinkin, niin sanoin kuin Sami Minkkinen. Niin kysyin traumajutuista, niin tota, niin kun mä mietin, että voiko esimerkiksi voiko traumat esimerkiksi ilmaantua, jos sä et tiedosta vaikka, että sulla on tapahtunut jotain lapsena, ja sulta on yritetty salaa se. Ja sit sä näet toistamiseen aikuisiällä, vuosien jälkeen, kun sulle tulee ikää enemmän, vuosissa sä näet aina vaan jatkuvasti samaan aiheeseen liittyvää unta, mutta se uni vähän muuttuu erilaiseksi ja se tarina muuttuu erilaiseksi. Niin mä kysyin sitten häneltä, että ootko sä tietoinen, kun sä teet tällaista hypnoosia ja kaikkea, voiko tommonen olla mahdollista? Niin se sanoi, että kun me saavutetaan ikä 40-50, niin meidän tietoisuus on niin voimakkaasti kehittynyt, että uni voi meille kertoa, näyttää semmoisia jotain niin kuin asioita, mitä me ollaan saatettu niin kuin unohtaa. Mutta se sanoi, että niin kuin selitti sitä, että kun se itse tekee itselleen hypnooseja, vissiin puhuu just omista hypnooseista, kun se tekee niitä hypnooseja, niin pitää olla ei skeptinen, mutta semmoinen avarakatseinen, niin kuin, että se voi myös esittää semmoisia niin kuin huijaaviikin, tiedätkö, alitajuntaisia tai sellaisia juttuja, että ne ei ole välttämättä todenperäisiä ne, mitä sä näet siellä unessa. Mutta unistahan on tosi moni skeptikkokin, ei ole pystynyt esimerkiksi ennen unia selittämään. Ne on sanonut, että ennen unet on niin kuin puhunut kanssa, että ennen unet on mahdollista, että ne ei ole osannut selittää sille syytä. Niin et, mun pointti oli vaan se, että onko sulla ollut ikinä sellaista, että sä oot nähnyt niin samalla, kun sä oot tehnyt noita kaikkia ollut noissa kaikessa ajahuoskassa ja tällaisissa, niin onko sulla ikinä ollut sellaista unta, että se uni on vaan ollut, vittu, että sä niin hyvä, että onko sä elänyt siellä unessa jotain toista elämää. Ja sitten kun sä heräät tähän todellisuuteen, sit sä sille, voi vittu, mä haluan sinne uneen takaisin. Onko koskaan ollut tollaista? No, joo, mutta ehkä enemmän negatiivisella tavalla, että ne mun painajaiset oli aina sitä samaa. Tarina oli melkein aina sama, mutta niin kuin vähän Mutta ei ole eri. mitään positiivista sille unta ollut niin kuin semmoista, että käytännössä ajatellaan niin No kuin se on tälleen näin, että siis, no ei se nyt varmaan ihan sama asia, mutta olen nähnyt unta, kun mä saan lentää, voittanut lotossa ja mulla on ollut 20 miljoonaa naista, mä voin nussia. Niin kuin, ei, on se niin kuin positiivinen, fucking hauskaa se, mutta ei se ole välttämättä, niin kuin, ei se ehkä, et ehkä ainut, mikä mulla niin kuin herätti ajatuksia, oli ehkä just noin mun aikaisemmat painajaiset, jotka toisti se tyyli itseään ja niin kuin, siinä oli niin kuin perää, tiedät sä, ei kun et jos saat lentää tai sulla on 2 miljoonaa naista tuossa haarat levällä, niin ei se mitään perää, että logiikkaa, että se on vaan jotain ihme fantasiaa, jotain satua, mutta niin semmoinen looginen asia ja toistava, joka niin selvästi pohjautuu jostain mun kokemuksista, teoista, asioista, joita mä olen tehnyt ja täysin tietoinen, mistä ne pohjautuu, niin semmoisia kyllä joo. Koska mulla on mennyt ihan niin kuin next level ja mun niin kuin esimerkiksi unet. Että ne on niin kuin mennyt, siis mulla on ollut vuosien saatossa myös se, että
Mä tiedostan, että mä oon siinä unessa minä, mutta mulla on eri ihmisen kasvot. Mä oon aivan erinäköinen. Mun kumppani on esimerkiksi ihan erinäköinen. Mä tiedostan, että se saattaa olla sen hetken se kumppani, mutta se on ihan erinäköinen. Ne on vittu niin next level, että mulla on unissa silleen, että ihan kun mä eläisin jotain niin kuin monissakin unissa niin kuin jotain toista elämää. Että ihan kun se olisi sellaista elettyä elämää. Sama jos mä lähden meditoimaan, niin mulle nykyään meditointi meinaa onnistuu, vaan yhtäkkiä mä alan vaan näkemään niin kuin ihmisiä esimerkiksi, jotka keskustelevat. Mä en ole ikinä nähnyt niitä ihmisiä eläessäni, en koskaan. Mä näen vaan kaksi ihmistä esimerkiksi riitelee keskenään. Sitten mä oon silleen, mä oon siinä meditatiivisessa tilanteessa, mä mietin, että mikä vitun pointti täällä on. Että mä oon nyt niin kuin, mä oon rentouttamassa mun mieltä. Mä näen kaksi mustaa ihmistä esimerkiksi just tässä näin. Niin mun naaman edessä kaksi afroamerikkalaista naista tappelemassa, huutamassa toisilleen. Niin, mikä vitun pointti täällä on? Mitä niin kuin universumi yrittää kertoa, että se just tollasia saattaa tulla. Ja sitten mulla on välillä sen takia mä oon lopettanut, saattanut lopettaa sen meditoinnin vähäksi aikaa, koska mä en pysty vaan, mulla saattaa tulla ihan random tyyppejä. Joku tulee vaan kertoa mulle jonkun asian. Sitten mä oon silleen, että holy shit. Niin kuin. Mulla on yksi tommonen kokemus vähän, mikä tuli just mieleen, niin DMT-reissu. Ja se oli niin hämy, koska mä menin niin kuin, se ei ollut niin kuin planeettamaa, vaan toinen universumi, toinen planeetta, en mä tiedä, mutta satumaailma, sanotaan, että se on satumaailma vaikka. Niin kuin. Ja se oli semmoinen tosi synkkä, sellainen raunio-kaltainen, ja mä yhtäkkiä poppaan vaan sinne, plop, ja siinä on semmoinen, se oli vähän niin kuin nuotiopaikka, mutta mä en oikein niin kuin nähnyt tulta, mutta siinä oli vähän niin kuin semmoinen nuotiopaikka, missä oli niin kuin pyöreä kohta, missä oli niin kuin mihin mä tulin, ja mä näisin kaksi tai kolme hahmoa, ja ne oli niin kuin, se yksi hahmo, mitä mä muistan, se oli niin kuin, melkein tietysti semmoinen, mikähän se nimi on, jos sä mietit Egyptiä, semmoista kissa-ihmistä, jolla on niin kuin kissakasvot, tiedätkö sä? Joo, mä tiedän. Pitkä, joo, mä pitkät sen korvat, nimen. Tiedätkö sä näin? Joo. Sen kaltainen tyyppi, ja sit se oli niin kuin maskuliininen, sit siinä oli niin kuin feminiininen energia kanssa, ja ne oli silleen, että ne vaan niin näki mut siinä. Mä tulin, että ne vaan katsoi, niin kuin ne vaan sanoi, mitä fit, ne alkoi vaan osoittaa mua. Kaikki vaan katsoi, mitä helvettiä tää tyyppi tekee tästä, tiedätkö? Ja sit, mä en muista, mitä mä niin siinä sanoin tai jotain, mutta mä egoistisesti siinä tilanteessa olin vaan silleen jotain, että ja mähän olen missä mä haluun, tiedätkö? Mä en tee, mitä mä haluun. Niin kuin vähän sanoi, mitä sä täältä, mä olen just siellä, missä mä haluun. Ja sit se kettotyyppi sanoi vaan silleen mulle, että okei, no jos sä oot tota mieltä, niin nouse ylös. Mä makasin siinä, mä makasin. Nouse ylös. Sitten mä sanoin, että okei, mikään mun raaja ei liikkunut. Mä olin ihan paikalla. Mä sanoin, että hetkone. Sitten vaan kun naura vaan mulle. Vaan kato, kun se yrittää nousta sinne, niin kun ne vaan nauraa. Niin kun, toi on ihan niin höpötyyppi. Mitä vittua sä vitu ötökkätyyli teet täältä? Et se vaan osoitti mua ja naura mulle siinä. Ja mä oikein muista, miten se siinä meni, mutta sitten mä niin poistuin sieltä vaan. Mutta se oli niin hassu kokemus, että mä menin jotenkin. No, sanotaan, että se on satumaailma, niin kaikki ihmiset pystyy ottaa se paremmin vastaan. Mikä paikka se nyt olikaan, mutta se oli niinku hauska kokemus, että mä olin niinku ihan mitättömyys, ja mulla ei ole mitään voimaa, mä olin vaan niinku henki, tai tiedät, semmoinen niinku tyhjä, ja sitten ne vaan, niinku, ne vaan nauraa, että koitapa liikkua sitten johonkin, niinku, ne tiesti, että kuka mä niinku olin selvästikin. Että Kyllä mä olisin itse kokea kans noit just missä äijä on käynyt, koska tervetuloa tiedän, tänne vaan. Joo, ne olisi kokemuksena niin kuin varmasti tosi makeita, ja mä tiedän vaan mun yhdenkin kaverin, joka on niin kuin, se on muuttunut ihmisenä tosi paljon positiiviseen päin. Se ei ole yhtään enää sama ihminen, siitä on tullut ihan erilainen. Se ei enää ressaa asioita sillä tavalla, mitä se ennen ressasi ja tälleen näin. Mutta noi on niin kuin. Mutta mä oon aina niinku kiahtunut tosiaan noin niinku ylipäänsä, kun sehän on faktaa, kun me ollaan kaikki
me ollaan vanhoja sieluja, me ollaan yhtä vittu samaa, niin meillä on jokaisella jotain elämiä. Ollaan me sitten jotkut vähän vanhempaa energiaa, jotkut vähän niin kuin oikeasti nuorempaa energiaa, mutta me, jotka ollaan vanhempaa, niin meillä voi olla vittu monta eri elämää. No, mä oon nähnyt ajahuoskassa noita nimenomaan. Mä en tiedä, onko mä kertonut, että mä oon nähnyt ajahuoskassa. Mä en muista, luuliks mä myös susta jossain lähetyksessä, mä sanoin, että mä näen sussa. Kun mulla tuli tosi voimakkaasti niin tatuoinnit ja kaikki, mitä mä katson niin äijä, niin mulla on ollut nyt useampi sellainen ja viime aikoina, kun mä oon lukenut ihmisiä. Mulla toi ihmisten lukutaito alkanut pikkuhiljaa palautua takas, niin se on niin hämmentävä. Mä luin ensimmäistä kertaa mun isästäkin. Mä en ikinä ole lukenut sitä. Mun isä istuu mun vastapäässä. Mä vaan sanoin tälleen, että mä en iskeli ikinä lukenut sua, mutta sä oot tiedätkö minä mä näen sut tällä hetkellä? Sä oot, no, mä näen sulla oikeasti toisen maailmansodan aikaisen niin kuin, sotilasasun päällä. Hävittäjä lentää vittu. Sitten faija oli silleen niin, että no ilman, koska hän on kiinnostunut koko elämän aikana, että hän tietää lentokoneista ja hävittäjistä ja kaikista kaikesta, se selittyisi aika lailla. Mä näin siis sellaisen kolmiomaisen, sellaisen ruskean niin kuin jenkkiläisillä oli niin kuin sodan aikaa, varsinkin Pearl Harbornin aikoina. Se oli sellainen paita, sellainen nappipaita päällä ja se oli sellainen kotsa tuossa noin ja sitten jutteli mulle siinä. Mä näin sen koko aika, kun mä juttelin. Mä vittu pystynyt itse keskittyä faijaa normaalisti, kun mä näen sen vaan sen toisen maailman, jota asutin, että se päällä. Sama oli yhden kaverin kanssa, jonka mä juttelin. Mulla tuli siitä ihan tosi voimakkaasti, että se Loki-fiilis. Siis niin kuin tää viikinki. Ja se, mä juttelin sen kanssa, mä pystyn koko ajan mietin niin kuin Lokiin, niin kuin tiedät sä mielessä. Mä kysyin, että se, niin kuin, se tiedosti niin kuin omia elämiä kanssa. Mä kysyin, että jos tiedostit, että sä tuolla viikinki, niin ootko ollut sellainen, että sä oot rakentanut ja potskeja. Ja sanoin, joo. Ja se kertoi just niitä samoja, mitä mä luin siitä. Se oli niin kuin ihan mieletöntä, niin kuin susta ja tälleen näin. Ja sitten Melissa, niin kuin just hänenkin kanssa, kun juttelin, niin mä sanoin, niin kuin, että sustakin mä näen. Että susta huohkuu jotenkin tosi voimakkaasti. Se oli viikinki, niin kuin hänestäkin huohku. Ja se sanoikin, että hänellä on ollut aina vähän semmoinen fiilis, että olisi niin kuin semmoinen, miksikä sitä sanottiin, naisia sanottiin, mikä soturin neito vai? Shield maiden. Eikö kilpineitoksi oli vai mikä se oli? Joo. Et sellainen. Mellulla itse asiassa, mä nopeasti kerron tähän loppuun. Mellullahan oli semmoinen siisti, mutta Mellun mummo, toinen mummo, kuoli päivä ennen kuin Mellu syntyi. Ja sitten kun me käytiin meidän ekas ajahuaskissa, niin Mellu tapasi tämän sen mummon siellä ja sitten sanoi, että hän on kattonut sun perään koko sun elämä. Ja täällä huoli, että mä oon täällä. Mä tiedän paremmin, kuka sä oot, koska me ollaan yhtä. Niin kuin, että se, silloin oli semmoinen yhtenäisyys. Se kertoi mulle itse asiassa silloin, kun meidän piti kuvaa se. Mä jatkan. Tässä on vähän se diippi tarina. Niin kuin, että no mä en halua kertoa tälle koko juttuun. Mä kerron osan vaan, koska nämä on mun henkilökohtaisia juttuja ja näin. Vähän niin kuin näytettiin tulevaisuutta näin, mutta kun Mellu koki tämän, saman aikaan mä näin jotain samankaltaista, mikä liittyy täysin siihen, että kun toinen kuolee energia, niin se siirtyy useasti, tai sitä energiaa voidaan siirtää sukupolvelta toiselle. Ja meillä näytettiin niin vähän jotain sellaista, että jos sun elämässä tapahtuu näin, toi ihminen kuolee ja siitä syntyy energia tonne, niin kuin tämmöisiä vaihtoehtoja mulle näytettiin mun elämästä, joka liittyy vähän niin kuin samaan tuohon Melissa-juttuun. Se oli hurja juttu, kun Mellu kertoi mulle tuon, ja se mä olin vaan silleen, että dude, arva mitä mä just niin kuin näin. Tiedät sä, niin kuin, että siinä oli vähän semmoinen niin kuin connection tavallaan, jota ei voitu niin kuin käsikirjoittaa ennen, koska ei tiedetty, niin kuin, että se oli vähän sellainen, what? Niin kuin, se oli vaan semmoinen, niin kuin, että okei, okay, niin mä uskon, että sen jälkeen mulla ei ollut ikinä ollut niin kuin ongelmia noudattaa niitä ohjeita, joita mulla on kerrottu psykedeeliseremonioissa. Kun mä teen näitä seremonioita, mä en mene sinne vaan trippalle, olipas hauskaa. Vaan mulle esimerkiksi kerrottiin, että Timo, sun täytyy lähteä maailmalle, sun täytyy lentää vapaana kuin lintu. Ja mulle se sanottiin, mä sanoin,
Selvä. Ja mä myin kaiken. Kuinka moni ihminen sanoi, että jos sulle sanottaisiin, että sä vedät jotain sieniä tai jotain, ja sitten sulle sanotaan, että Tuomo, sun pitää lähteä nyt Afrikkaan. Kuinka moni lähtisi oikeasti Afrikkaan? Minä tein sen, niin, mutta mä oon täysin noudattanut sitä protokollaa, mitä mulla on ohjattu. Että joku voi sanoa, että mä oon vitu sekaisin, että mä vedän psykedeelejä ja käyn seremonioissa, ja mä ohjaan ja muuta mun elämää sen mukaan, mitä siellä tapahtuu. Mut se on mun uskonto, ja siksi mä en hirveästi puhu siitä kaikille, koska se on mun oma henkilökohtaisuus juttu tavallaan. Mutta niin kuin teistäkin, niin kuin ei... jäi silloin sitten on turhaa enää jauhaa silloin se viestihomma ja kaikki, mutta niin kuin teistäkin, niin kuin, kun mä näen, te olette vaan, te kuulutte niin kuin toisillenne tai silleen, ja teissä on tosi paljon niin kuin samaa, niin kuin ja tälleen näin, niin kuin kerroit just ton, että kun teillä oli toi kokemuskin ja tälleen näin, niin en epäile yhtään, että on tullut joku tietysti tommonen samankaltainen kokemus, koska mä vaan niin kuin, sen takia mä silloin just sen laitoinkin sen viestin, minkä mä silloin laitoin, niin just se, että kun näin mielessäni, että laiva meinaa kippaa, niin mä ajattelin, että jumalauta, tämähän laiva ei vittu kippaa, että mä vaikka niin kuin oikeasti mun sanoilla niin kuin voimistan sitä oikeasti ja boostaan, niin kuin, että vittu, että ne on silleen, että jumalauta, tää pidetään, niin kuin nämä purjet pidetään vittu oikeasti, niin kuin, ja kaikki niin kuin kasassa, ja tämä laiva pysyy kasassa, ja tämä ei kippaa yhtään mihinkään, vaan mennään vaan vittu eteenpäin. Mä kerron tähän loppuun, lopetan, tässä oli aika pitkä, mutta mä kerron tähän loppuun, mitä tapahtui just ennen tätä podcastia, ja kerron vähän niin omasta puolisostani, ja sori Mellu nyt, jos katsot tätä jaksossa, varmaan puhuttu aika montakin asiaa, mistä ei halua, että mä puhun, mutta esimerkiksi tämä, niin Mellu on, se on aika vahva ihminen, niin kuin, ja mä tunnen, kuka Mellu on, ja mä tiedän, millainen se on. Ja mä, koska mä tiedän, millainen se on, niin mä ymmärrän myös pelkää häntä omalla tavallaan. Niin kuin. Ja mä kerron tilanteen esimerkiksi, niin kuin, että tänään meidän naapuri, meillä on naapureita tuossa farmilla, mutta ne on vaan viikonloppuisin, joka toinen viikonloppu. Ja nyt täällä oli itse asiassa pyhäpäivä tänään, niin ne tuli eilen tuonne viettää niin kuin vapaata ja joi varmaan vähän kaljaa ja aamulla ne aloitti paukuttaa musiikkia. Me vähän herättiin sen musiikin, ne laittoi niinku stereot täysille heti 7 aamulla. Ja Mellulla on menkat tämän hetken, se on vielä semmoinen tulisempi, niin kun teetkö, nyt vittu ei jaksa yhtään. Mellu otti sen. Tämä on, niinku, siis, tämä on tosi tyhmä juttu, mä en niinku approva tätä, mutta siis, se otti sen meidän järkyttävän ison 1,5 metriä korkean stereon. Raahas sen siihen niin kuin osoittamaan naapureen suuntaan. He laittoi turmion kätilöt ihan täysin sit soimaan. Niin kuin, että sanot, niin kuin, vähän semmoinen niin kuin osoitus, tiedätkö vaan, että te soitatte musiikkia, no mekin osataan soittaa musiikkia, kuunnelkaapas tätä, tiedätkö? Ja turmion kätilöt ihan täysin. Ja mä ajattelin vaan, että oh my god, tämähän on niin kuin, sä niin kuin oikein viljelet suomalaisittain naapurivihaa. Ja mä olin vaan silleen, että Mellulla menkat, ja hän haluaa osoittaa niin kuin mielipidettänsä selvästi. Mä ymmärrän poistua. Mä lähden töihin nyt moro. Niin kuin, mä tiedän, että naapurit, mitä luultavimmin tai saattoi, en ole kuullut vielä, mutta ehkä tulee valittamaan, tiedätkö. Mä en halua olla siinä pistässä, kun Mellu alkaa rähisee, tiedätkö. Mun on parempi vaan lähteä pois ja mä annan Mellun hoitaa ton tilanteen, ton sodan, ton musiikkisodan, koska mä tiedän vaan, niin kuin, että dude, mä en halua ottaa. Mä sanon väärän sanan. Siinä, kun Mellu ja naapuri ottaa yhteen, niin se voi kääntyä muuhun. Tiedätkö? Mä vaan se, okei, tapelkaa, että en mä lähde tästä töihin käytännössä. No, mäkin jätin nyt oikeasti tuosta, tiedätkö, kun hermo menee. Niin kuin, tämä kääriä teki helvetin hyvän sanotuksen, kun on pitkä pinna tiettyyn pisteeseen. niin, mä mietin tuossa noin, että kun mä menen nyt niin kuin, naiseni tyttären ja oman tyttöni kanssa meidän viikonloppuna ja vietetään nyt tänä viikonloppuna periaatteessa vietetään 2 kertaa Halloweenia, koska on kuolleiden niin kuin tämä yö vai mikä se on niin kuin, ja tälleen näin tänä viikonloppuna. Mennään lauantaina, niin mennään tiedätkö, karkki tai kepponen. Mä mietin, että vittu jos täällä on vähänkään. Mä oon käynyt skidinä mun systerin kanssa ja meidän perään lähti yksi vanha ukko. Se kilahti ihan totaalle semmoinen, se oli kuulkaa saatanan pakana, että se juoksi meidän peräs haravankaa vittu. Se flippasi ihan totaalle päästä. Mä mietin vaan tälleen, että mulla varmaan, jos mä näyttelen vaikka, mun täytyy näytellä varmaan jotain kuolemaa tai jotain vittu, niin mulla on joku sirppi,
leikkisirppi tossa, sit mulla on joku jätesäkki, mä ennen kuin joulupukin, mulla on se jätesäkistö takakonttimaailma ihan varmuudeksi, jos siellä joku alkaa vittu. Isä ottaa isän kädet vähän vittu muille. Saatan. No niistä on nyt varoteltu noista muun muassa tuosta karkkita ja kepposesta, kun et tiedä mitä ihmisiä on ja tälleen näin. No onhan se fakta, joo. No, niin kuin, jos ei satana lapset karkkii, vittu, niiltä, joita käydään kerjäämään, sitten tulee löytyä karkkii, vittu. Ai saatana. Mä näytän, tuossa kun lopetellaan, mä näytän sulle, mä puhuin sulle sitten piirustuksesta. Et ikinä usko, että mä olisin tehnyt tämän. Mä oon piirtänyt tämän yhdestä paidasta, ottanut mallia joskus, ja mä fanitin tätä bändiä aikana aivan vitusti, tämä kasari rockibändi. Mä tein tämän tusseilla ja kuulakärkikynällä. Aika helveti. Aika hieno. Twisted Joo. Sister. Kyllä. Joo. Päätin laittaa se ensimmäistä kertaa elämässäni niin kehyksiin, koska löysin sen tuolta piirustuksesta. Mä 2009 tehnyt. Okei, Mellu teki meikäläisestä maalauksen itse asiassa syntymäpäivälahjaksi. Niin kuin, sotti. Ja se oli ihan makea, koska se, sillä on joku poseeraus tai joku mun lavakuva, josta lavalta joku yksi räppässä syy, niin sen perusteella se kattonut vaan ja maalannut. Tein tosi hienosti. Noi on niinku mä rakastan taidetta ja se on niinku oikeesti se kädenjälki, varsinkin kun sä saat siitä tehtyä siitä. Mä löysin itsestäni, meillä on piirustuksen, mä muistin, että mä oon joskus piirtänyt ittenikin. Mä halusin kokeilla, että osaanko mä piirtää itseäni, mä piirsin rippikuvasta. Niin mä löysin vihoon, sit mä avasin sen, että ei jumala auta, oma naama siellä niinku sivun saman tien. Joo. Pakko alkaa lopettaa. Joo, laita. Tämähän venyi 40 minuuttia jo niin yliaikaa, mutta eipä siinä ihmiset tykkäisi varmasti. Ihan varmasti. Kiitokset kaikille kuuntelijoille ja tiedätte homman nimen, eikä tässä sen enempää tarvitse sanoa kuin, että nähdään seuraavan jakson parissa. Jees, kiitos.